Terve! Leffa amatöörit Podcastin kuulija. Tämä on Leffa Tutkanalyyttistä Podcast. Minä olen Juuso, kanssani täällä Saku. Kuuntelet Leffa Tutkan yhdeksännen kauden kuudetta. Kyllä, kuudetta jaksoa. Joo, ku, kyllä. Ja juu, kaiken juu, juu. 189. Kyllä. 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 Ja minä olen Juuso tosissaan kanssani täällä Saku. Terve Saku. Terset terse pikku persi juuso. Pikku perse. moi. Perse. Onko pikku? Saatko, että pikku juuso? Kyllä. Onko, me, onko, no, ihan sano, onko, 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 onko minulla sellainen pikkunen pylly, sellainen pikkupojan pylly? Pikkunen, se on pikkunen mies pylly, se on niin semmoinen jästä munakukset, jala, munakukset jalasta <laughs> <tjalaista laughs> siinä, semmoinen <laughs> vähän ruskeita ne keskellä. Sä kuutin, no niin. Kulti, että kun kun koulussa ja sitten me sanottiin, että me oikein vessassa. Sitten, sit mm. me luulin, että me olemme yksin siellä. Sitten sä kun tulin, me olimme siinä kusilaarilla, että mulla oli housut nilkassa ja me nostin teepajan tälleen ylös. Pissasin kuin pikkupaika siellä. Sitten kun että oho, Onpa pikku, Miten, miei, pikkuinen pikkuinen. miten, me ei bissaa edelleen nykyään aina. Mutta hei, terve vaan tosiaan omastakin puolesta, puolesta tämä jakso, jakso pari. 130 meillä lähestyy, lähestyy kovaa, kovaa vauhtia, mutta tässä vielä on yksi jakso ennen kuin päästään tähän tietynlaiseen rajapyykkiin. Ja, ja kauden ties monen suositus, suositus mennä niin. käy, käy tänne. Suosituksia paljon, mutta sen haluan sanoa vielä, että tätä kun mm. äänitetään, voi vaan tehdä niin. paljastus, on lokakuun ensimmäinen no. päivä, mikä tarkoittaa leffa tutkan nelivuotis syntymäpäivä. Hyvää syntymäpäivää, leffatutkaan. ja... Neljä vuotta, Se on jo aika pitkä. Se on tosi pitkä aika. Näin sun ihan vitun repalliset kynsinauhat ja kaikki muut. Siis me, me katoin itse kanssa, kun me laitoin on ihan fucki. No, ei se. no näkyy tosi hyvin. Mulla ei näy mitään. Mulla on kato niin laadukasta ja tietokone tietokoneen tää kamera, niin sinä näet kaikki tarkasti. On kyllä. <laughs> Yllätys tuli sieltä, mutta joo, jo neljä semmoinen. vuotta täynnä äh, ig laitettiin postus, mutta sanotaan nyt vielä, että kiitos kaikille Mukavaa, että olette ollut mukana, kaikille uusille ja kaikille vanhoille Ja tästä osuntavaa vaan alaspäin, joten tervetuloa mukaan Jatketaan vaan tuttu tyyliin, pistäkää suosituksia ja kaikki on jees Jahu. Kyllä, kyllä joo, mitäs mitä tässä? Ei ole mitään, ei ole -te -te kertomista, mutta voi nyt varoittaa varmaan, että jos et ole päivä elokuvaa nähnyt ja et halua spoilantua, niin, niin, niin tuota spoilereita on tulossa jossain määrin, mutta koska on dokumentti tänne kyseessä, niin me ei kuitenkaan ihan samalla lailla käydä tätä elokuvaa, niin, elokuvan juonta läpi, mitä käydään näissä niin sanotusti Jos on todellisuuteen niin. ja aikajanalla menneisyyteen sijoittuva dokumentti, niin sitä ei voi spoilata, kun se on jo tapahtunut ja yleistä tieto. Se on tietysti täysin totta, mutta niin kuin mm. dokumenttijakso, kun tosiaan kyseessä näissä, jos nyt olette leffot, jotka on tässä menneen kahdeksan kauden aikana, meillä on aina kerran kaudessa ollut tämä kauden pakollinen dokumentti, mm. niin, niin tuota, aina nämä jaksot on vähän erilaisia. Mä käyn vähän pikkusen tuota eri tavalla. Mikä tässä jaksossa on muuten erityisen mukavaa, niin meillä on suosittelija mukana ihan omalla äänellään tässä. Kyllä. Hei. Eli tämä tosiaan kaksi kärpästä taas yhdellä iskulla. Kauden pakollinen dokumentti, viimeksi oli kauden pakollinen animaatio, nyt kauden mm -hmm. pakollinen dokumentti taas on suositus. suositus. Öö, no joo, sanotaan kyllä, että tämä ei ollut meidän suosittelen alkuperäinen ehdotus. Voidaan se myöntää. Meillä oli pidemmän aikaa ollut Jukalta suositus. Nyt me oltiin sille, että nyt otetaan särkeä, särkeä, harvista. Voi vittu, te kävi tämä. Särkeä harvista. Spanglish-käännöskukkanen kävi. Otetaan särkeä harvista, tehdään siitä. Ja sitten tuli logistisia haasteita, klassisia logistisia haasteita tuli, mm. ei voitu tehdä Jukan alkuperäisestä ideasta, ideasta tuota jaksoa, niin Jukka keksi sitten näppärästi meille nopeasti lennosta keksi meille tuota, tuota, tuota vaihtoehtoisen mm. F-fani, ja tämä tosiaan tämä kyseinen elokuva on The Act of Killing, he tappoivat öisin, mikä on meidän tämän päivän aiheena Joo, ja ihan tämmöinen tämä on leffatutkan rikkaus ja myös köyhyys samaan aikaan, että viimeksi käsiteltiin muumipeikkoja ja pyrstötähtiä, aika kepeä tämmöinen koko perheen seikkailu ja nyt on sitten kaksi tuntia tämmöistä massamurhameininkiä, niin on aika diipit setit kyllä niinku niin tässä. Joo ja sitten jokuhan kahtoo vielä sen pidemmän versio, eli Megamandoliini. Mm mikä löytyy Sineas-palvelusta, eli jos, jos, sulla on kirja, avo, vittu, aktiivinen kirjastokortti, niin se voi Sineasista vuokrata, vai lainata, anteeksi, ei vuokra, se on lainaamista, 10 leffaa kuussa. me lainasi sieltä, ja siellä oli tämä pidempi kansainvälinen versio, eli tämä on tos, ilmeisesti niin Jenkkilässä muualla tullut leffoihin niin sillä lyhyemmällä versiolla, mikä mun tietääkseni Juuso nyt katsoo. Joo, me katsoin sen kahden tunnin versio. Me näin, juu, että niitä... on myös ta... semmoinen yli kahden puolesta, että no tuota en kyllä katoa. Joo, se on kahden tunnin ja 40 minuutin versio löytyy tuolta youtube ihmeellistä maailmasta Mä kerrotaan niistä kohta toki lisää, mutta tosissaan aika niin kuin ääripäissä ollaan. Mutta mun mielestä mä tämän kauden, käyn alussa, vittu kun sä puhua. Tämän kauden alussa kyllä puhuttiin juuri, että meillä on tulossa monipuolinen mm. kausi aika erilaisia elokuvia. <coughs> niin nyt niin kun me laitetaan tämä toteen perkele tämä meidän kyllä. Homma. me ollaan sanamme mittaisia pikkumiehiä ja äh, se tosissaan kun sanoo, että jakso Nämä dokkarit on vähän eri muodossa, me ei käy tätä dokkaria niinku alusta loppuun läpi, vaan vähän niinku sitä meidän mietteitä eri asiakokonaisuuksista, mitä tässä on, di, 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 di. ja koska meillä on suosittelija, niin myös Jukka saa sitten sanoa niin kuin omat mietteistä tästä elokuvasta, ja jakson lopussa tulee elämäni elokuvina tämä hassun hauska ja ohjelma ohjelmaosio, mikä tulee Kyllä. tarpeeseen tämän dokkarin jälkeen, käsittelyn jälkeen, tuota, niin se on, se, on, se on, ihan jees. Ja Jukka itse asiassa ihan kohta ääneen, hän saa kertoa, että miksi suositteli meille tätä elokuvaa, tai siis tosissaan sä suositteli toista, mutta sitten tuli lopuksi se haasteita, niin katsotaan, mitä me ollaan kuunneltu näitä Jukan vastauksia laisinkaan vielä, mutta kohta on niin, yllätyksiä. Joo, kaikki kerralla, että, että että, että, miksi, miksi sitten tämä päätynyt suostukseksi? Kyllä, nopein tietovisaa tietovisa kyssäri Juuso, kun me jo, jo ottamaan tämmöisen luodin opetushetkistä vastaan. Juuso on vitun väsynyt. Juuso oli sille, että nyt ei jaksa tehdä sekin välillä jotakin. Me yritin, mm. tässä, me yritin tässä samalla etsiä yhä aihetta. Juuso on nopea tietovisa. Jos lasketaan maa sekä merialueet mukaan, niin monenneksi suuri maa Indonesia on maailmassa. Neljänneksi. Pinta-alalta. Hyvä veikkaus. Seitsemänneksi suuri. Perhana. Joo, Heitä kyllä. helpompi, joka aiheena no, ei ole Indonesia. Moneneksi, moneneksi suuri se on sitten, tuota, ei, in, kun in, lasketaan in, vaan maa-alueet. Laita puolet, li, laita puolet lisää tuohon ei, listoista. edelliseen. Kyllä, vähän juusa. Neljäksi suuri. Periaat, kun lasketaan mukaan, niin seitsemänneksi suuri. Mulla on, mulla on, kysy mulla, on opetus hetkeä. Kysy, mikä on äh, uh, Kemiin ja äh, uh, Hämeellinnan välimatka. Välin, etä, etä, etäisyys. No Juuso, mikä on Kemi ja Hämeenlinnan etäisyys? 642 kilometriä. Ei vitussa, 584. Kyllä se hei, se on hollell. puhut sen linnun tiestä. No tiestä kuin tiestä. No mitä se on, 584? Neljä. No kyllä se oot vittu hajulla sinänsä, 527, ei se on ihan paska veikkaas ollut. Ja se uh. eka, mitä sinä nyt sanoitkaan, niin se on se olisi ja autolla ajoin 667 kilometriä. No niin, että me nämä. annoin vähän niinku molemmat tietä ja linnuntietä pitkin, ne meni ihan helvetin Se oli yllättävän, niin kuin, mutta se tuo, tuo oli niin spesifinen tuo aihe, niin sä oot varmasti nyt lähipäivänä lukenut sitä. Ja se on Joo, me harrastuksiin kuuluu, että me vaan katoa eri kaupunkien välimatkoja. Kyllä. Kertot, se kertot se sun CV ja sitten, että mitään, mikä on harrastus. Niin. niin välimatkoihin, välimatkoihin, tutustuminen. Joo, jotain kukin näin. Se on yksi mun suosinkin että me ei näitä välimatkoja tykkää. tykkää miettä. Kyllä. Joo. Uh, niin uh, saako uh, Saku vettää uh, uh, tosiaan opiske, opiskeluhetken? Saku opi, <laughs> opiskeluhetki. Saku kun me ei nyt tehnyt sitä. Me jotain kokeita tässä ensi viikolla, sitä, kun on ollut vähän kaikenlaista että sulla on vähän kaikkea hässäkkää. Kaksi jaksoa tosiaan tulee enää tämän jälkeen, meillä on tauko. Nyt kun sä puhuit ensi viikosta, kun tuossa sovittiin äsken vähän etupeltoa, että minkälaisia sanoja meillä mahdollisesti olisi tulossa siihen ensi viikon jaksoa varten, mitä käsitellään se lopussa. Mutta käsitelläänkö tähän nyt heti kärkeen tämä jakso sanat, kun tuli nyt vain mieleen vaan. Eli Juusa Siusana oli tätä elokuva varten. Massamurha, ehkä. Ja miksi sinä valitsit massamurha? No, tässä tapahtuu massamurha. Joo, kyllä ihmisiä on lahdattu 60-luvulla, niin kuin heinää satana kaadettu siellä. Ja mun oh. sain oli Aasia, koska elokuva se sijoittuu Indonesiaan ja Indonesia sillä Aasiassa sijaitsee. Niin tosissaan tässä oli tällaiset, tällaiset Joo, setiä. kyllä mä ollaan hullun Nyt otetaan suosittelija Jukka ääneen. Sitten käydään trailerissa, sitten tulee Saku opiskeluhetki ja sitten puidaan vähän tätä Dokkeria läpi. Mhm. Mm No hei vaan Mössilivestä tutut Juuso ja Saku, ettepäs arvannutkaan, että tulisin tätä kautta. Öö, miksi lähtisin suosittelemaan tämmöistä dokkaria, niin enhän minä lähtenytkään, vaan te kysyitte johonkin muuhun, muuhun alunperin. Mutta tota, eihän se onnistunut, kun Matrix päätti piilottaa sen johonkin synkkään ja kosteaan piiloon koko skaalassaan. Niin, niin mm -hmm. täytyy etsiä omalta katselulistalta tämmönen korvike, joka oli siellä hengailut jo pidemmän aikaa. Ja, tota, tota, tämä kyllä liimasi aika hyvin penkkiin kiinni ja ajattelin, että jääpä pois siitä jupailla jonkin aikaa. Tän, tän oli kyllä vähän semmoinen, että nousi kyllä niin ekalta istumalta aivan täysin top kolmoseen mun dokkarivalikoimassani. Ja tota, ihan vaan pelkästään sen absurdiuuden vuoksi, mikä tästä niin lähti, lähti tuota heti alusta asti tanssien liikenteeseen. Että aivan todella outo katselukokemus oli heti ensimetreiltä aivan sinne viimeiseen sekuntiin asti. Ja pidin todella paljon. Ja toivon, että tekin pökerryitte samalla tavalla tätä katsellessa kuin itsekin. goh cuma jangan, jangan, jangan lama kali deh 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 mana tolong apa <laughs> yang saya harapkan tadi tidak sampai begitu kali Ja ole hyvä Saku. Ole valmis. Kiitos. Kiitos Juuso. Kiitos, ää, kiitos Jukka hyvistä kommentteista, että halutaan niihin kohta lisää. Mutta joo. Indonesia on ainoa paikka maailmassa nähdä Komodo lohikärvet luonnossa. 12 suositun saarta komodon lohikärven katseleeksi ovat Rinkan saari ja Komodon saari. Monet saaret ovat kansallispuistossa ja ot osa Itä-Nuusa-Tengara maakuntaa Floresin ja Zumbavan välissä. Rauhuudesta huolimatta komodon lohikärvet on lueteltu uhattuna IUCN punaisella listalla. Vuosikymmenen ajan niiden bakteerien syyliin olettiin olevan vastuussa komodon lohikärve palojen tekemisestä niin vaarallisiksi. Vasta vuonna 2009, me, te, Mitä, onko hän tämmöinen käännöskukkane? Syl syl Sylkisi, että tuli paljon. Onko se oikeita tämä lohi? Vuosikymmenen tukä? ajan niiden bakteerien syljen oletettiin, oletettiin, olevan vastuussa komodon lohikärvepalojen tekemisestä. Se, niin siis onko Indoneesissa oikeita lohikärmeitä? Hei. Vittu, come on. Hei, come on. siellä on Komodosaari, missä on lohikäärmeitä. Game of Thrones. Komodo varaan, niin jättiläs varaan, niin niihin kuuluu matelia, mä lisko. Tämä harvinen matelia painaa, kasvaa 2-3 metrin ja painaa 70-160 kiloa. Komodo varaan, niin nykyinen ei ole vihreällä alunperin punaisella, niin onko tämä nyt niin tämä Komodon kanssa innossa hallitsevat lohikäyryt. Jos jättävästi komodon varajat eivät vie henkeä, ne varastavat sydämen. Noniin. No niin, no minun kyllä tämmöiset vitun varaanit ahistaa. Muun mielestäni, kun se pyrstä se oli niin. semmoinen niin vitun varaani. Se on tämmöinen vitun iso. Saada. Ja se purree, no, ja sitten sitä sylkkää menee sun haavaan, ja sitten se kuolet vittu siihen. No varmaan vittu, mutta opetushetki, opi, opiskeluhetki oli kyllä vielä vähän keske. Tämä nyt vähän karkas. Aha. Joo, se, se, se kävit, vittu, innostui tästä satana lohikäärmestä niin vittuusti niin kävit keolimaan perkele. Mutta joo, no mepäs nyt luen tänne loppuun tästä tämä käännös. Tämäkin on varmaan joku ihme käännöskukkasivu, mistä meitä varastetaan teksti. Kerron kohta, mistä luen, niin saakin kunnia sitten. Komodo hyökkäävät toisinaan puistuvartioita ja paikallisia, jotka jakavat saaria. Mistä vitusta sieltä tätä luet? Tää on fi.bladestrip.com Varmaan sit tuli joku viirus tähänkin no sen nyt. Vuonna 2017 no. Singapurlain tulisi myö... Pyörkäisellä semmosia mainoksia, missä lukkee, että lopeta runko Juu <laughs> Plus 40 lähellä, lähellä sinua Paina tästä vittu Mulla on vielä keskintä ja mun opiskeluhetki Nyt Viimeinen lause. Vuonna 2017 Singaporelle turisti hyökkäsi ja selviytyi vaarallista puremasti jalkaan. Ironisesti kyllä, saarella asuvat monet kooperat pitävät siellä asuvia paikallisia paljon vaarallisempina. Eli ilmeisesti nyt kerroin vähän niin kuin Komodo Varaneista, Komodo tämmöiseltä ihmesivustolta. Kuumia milfejä lähellä. Me on nyt äkkiä tyhjätä täällä, täällä tää historia, että lähtee tuo viidussivusta pois täältä. Ei. Täältä. Mutta joo, siis tuota, tuota, komodo -varaneja. <coughs> maailman, maailma suuri lisko, ahistavan niin kuin näköinen. Ja niistä on nähnyt just silleen, kun ne vittu jahtaa, <coughs> 2 kolmetrin pituiseksi niin kuin kasvaa ja painaa, minkä 160, tai voi panna 160 kiloa, niin vitsiläinen ahistaa. Ois ollut muitakin jotta elokuita tuota Indoneesiassa, niitä on paljon, paljon mistä kertoa, mutta kerropa mm. nyt sitten tästä, se tuli tuossa, tuossa vastaan. Joo, Öö, niin, pitääkö minun nyt hypätä tähän, saman tien faktoihin kiinni tähän elokuvaan normaalisti, normaalin tyyliin? Jos sä haluat kertoa vähän faktoja siitä niin tekijöistä ja näistä, niin me voin sit kertoa mm. niin kuin, vaan tämä al, alkun lähtökohta että mihin tämä niin pureutuu tämä Joo, no niin. Me ei kerro nyt tämän mun normi, normi tässä nopeasti. Eli Act of Killing, he tappavat öisin tosiaan hienolla suomennoksella mun on. Hyvä, osa aika hieno englanniski, they kill at oh, night. The act of Killing, tosi hyvä. Niin, mutta jos se olisi no. englannistettu se suomenki, ah. että se olisi ollut the kill at night. No, no, mun mielestä tämä alkuperäinen nimi on myös kans tosi hyvä. Me, me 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 minä minä tosta. turpa Se on 2012 Ilmestynyt, <laughs> ne oli mitä ne oli kuuden vuoden ajan tätä kuvannut, 2005 oli aloittanut niin kuvaamaan näitä, näitä tyyppejä tässä. Joo, siis tosiaan kahden tunnin pätkä on tämä, niin kuin, mikä oli tosiaan alun perin tullut teatterilevityksessä, tämä kaksi tuntia, 40 minuuttia vissi, mikä me nyt katoin. Tämän version, niin tämä versio on taas joku kansainvälinen versio. K12, ikärajalla varustettu, kun katoin parista lähteestä, sain tänne. Yllättävän niin kuin, alhainen niin ikäraja ku, suositus. Tämä olis. käsittelee, tässä... että tässä ei näytetä ns. Niin, kuin... niin, no se, niin no ehkä se. Ehkä sitten se henkinen väkivalta, mitä tässä niinku tavallaan, mitä yleensä traumeja saat näistä, niin kuin nämä asioita, niin ehkä se ei sitten riitä nostamaan sitä. Mutta eihän tässä hmm. tavallaan tässä ei mitään ihan hurjia juttuja ole. Öö, dokumentti, en ole muita genrejä, niin kuin tuossa on laitettu niin opas vittu tähän varautunut hyvin tähän no, jaksoon. Eikä se tuo riitä. Dokumentti. Niin. Öö... Traaginen tosi tarina. dokumentti mutta jos to, tosi tarina, eikö se vähän tuu siinä dokumentissakin periaatteessa? Tuossa dokumentti, öö, ri, riko, historia, historia. Dokumentti, historia, öö... rikollisuus. Rikollisuus. No niin, siitä keksittiin hyvin lennosta, lennosta nuo. Ohjaajana on, on tuota, Ritti Joshua Oppenheimer, Oppenheimer mainittu, Kristin äh, Junin ja Anonymouksen kanssa. Eli tässähän tätä elokuva oli siis äh, tekemässä suuri, suuri joukko indoneesialaisia ja lopputeksteissä, jos sen jaksot, jaksot elokuvan katsoa ja katot nekin, niin siellä... Anteeksi, oliko siellä joku elätoehtinen eteläisen määrä, että ylös? Mä laitan, kun siellä oli melkein 5, oli 48 tyyli työryhmän jäsentä, jotka on niin kuin eli ei halunnut esiintyä hmm. lopputeksteissäkään käy omalle nimellään, koska he pelkää edelleen tätä tota, Indonesian hallintoa ja mitä se olisi voinut aiheuttaa heille, jos olisi selvinnyt, että he olivat elokuvaa tekemässä siellä. Siellä niin tosiaan tämä hmm. elokuvan yksi ohjaista on ihan kaikissa paperissa se on niin anonymous, eli nimetön ei halunnut, halunnut mukaan se on kolmestaan tätä tosiaan ohjannut. Ei ole käsikirjoittaja verhana normaalisti, mitä näissä dokumentissa aina niin on se perinteinen käsikirjoitus, mutta tällä ei kyllä virallisesti sitten ollut. Että kai mm. nyt nämä tekijät sitten, ketä tässä mainitsin, niin vähän niin kuin, vähän niin kuin on, äh, hi, ihmiskunta, on tämän käsikirjoittanut. Se on totta. Ää. Se on totta. Ää. Joo, nyt on oksettom sanottu, mutta totta. M Mulla on nyt vain kuusi, kuusi nimeä pääosissa tota, listassa, ja niistä me päästään valitsemaan PNC. Mulla on olettu itse niitä myös Anwar Kongo, joka on ihan selkeästi tämä elokuva niin vaan mm. Häntä kuvataan kaikista eniten. Toiseksi niitä kuvataan ehkä Herman Koton, mistä me en sano herrasmiestä, koska nämä on kaikki aika vitun kyrpiä tässä. Tuota, oh. Herra, Ibrahim, Sinik, Japto Soerjo, Soerje Soemarno oli tämän puolisotilallisen ryhmittymän johtaja mun mielestä. Adi Zulkadri ja Jusuf Kalla on nämä nimet on täällä. Ja... no hei, niin. saako tuomari, saako ja. puheenvuoron? Saat, koska saat on dokumentti Juus. ja käsitellään ihmisiä, mitkä on aikamoisia persnaamoja, mm. niin pyydän käyttää vetooikeuden tässä, että annetaan viikon pnc elokuvan tuottajalle, ohjaajalle, Oppenheimerille. Joo. Saat, saat tuo, annetaan. Joo. Ei, juh, se Joshua Oppenheimer. Joo, no, hyvä, hyvin veto oikeasti käynyt. Hyvä just. Jos Oppenheimer, olet meidän PNC, vaikka et olekaan kästissä, ettei sinua enää kertaakaan elokuvaa. Mutta soitit silti nyt tämän, viikon PNC. Onneksi, tälleen, olko. onneksi, olkoon Joshua. Katsottu sitä on tosiaan sineastista, mitä tuossa alussa mainittiinkin. Ja, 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 ja YouTubesta löytyy. Ja sitten oli että muutenkin ihme, ihme sivuista, walk -ta, walk -ta leffa voi muun muassa Apple TV Plusasta, jos haluaa laadun varmistaa ja ei vaikka ole kirjastokorttia omista, koska YouTube laadusta. Ilmeisesti se oli ihan hyvä laatuinen, mutta en, en ole katsonut verran, en mene mitään lupailemaan. Mutta joo, löytyy vuokrattavissa monesta eri palvelusta kategorinen on tosiaan kauden pakollinen dokkari mm. ja sitten suositus tosiaan myös. Kiitoksia Jukalle, jota kuultiinkin tässä tuossa äsken jo, äsken jo vähän ja kuullaan sitten myöhemmin lisää. Hän kertoo vähän omia ajatuksiaan tästä ja pääsee tosiaan osallistumaan elämäni elokuvina osioon. Öööö, joo, 1,3 miljoonan budjetti, äh, 1,3 miljoonaa anteeksi nousi budjetti kuuden vuoden ajan. Tämä musta oli vuodesta 2005 vuoteen 2011 kuvattu tätä elokuvaa. Pitkä rokkis ollut. Kuvattu pitkä tuolla Medaanissa Pohjois-Sumatralla. Oskar Ehdokas keväältä 2014. En katsonut nyt, että kuka ei voittanut, en katsonut, kuka voitti, mutta Oskar Ehdokkana ollut ja tämmöiset pari maailman tunnetuimpaa, jotka, tai, jotka kuuluu maailman tunnetuimpia Werner Her, Herzog ja Errol Morris oli elokuvan tuottajina muun muassa, että mm. oli tuttuja nimiä joillekin, ehkä lopputeksteissä ja, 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 ja erään niin semmoinen miten se on henkinen jatko-osa, The Look of Silence löytyy muuten myöskin astista, niin niin ilmestynyt vuonna 2014 eli kaksi vuotta tämän, tämän elokuvan jälkeen ja jos ymmärsi oikein niin siinä näiden vainojen ä, mitä tämmöinen va, vainojen niin kuin, uhriksi joutuneen, joutuneen, jälki, jälkipolvi tavallaan mm. kohtaa ilmeisesti näitä, jotka on näitä hirmutekoja tehnyt tässä okay. kyseessä jatko-osassa. Jatko näin mä on mutta en ole kyllä Look of Silencea katsonut, mutta löytyy jostain palvelusta. Googlahan just se Look of Silence, siinä on jotenkin hieno se kuva. Mie, on näin Mie näin sen, me näin sen. Sen lasit, se, op asit, se juu. optikko, juu, se on hieno, se. Hieno, hieno kansi, kansi siinä ja, ja tosiaan, mitä, no me sanon vielä sen, että No, tämä elokuva on eli Joshua Oppenheimer ja Kristin Chyn, CUNN, mitä miten hän sanotaankaan, niin he ovat tosiaan 2003 tehneet tämmöisen dokkari Indoneesiasta nimeltä The Globalization Tapes, ja siitä kautta sitten heille tämä idea muotoutui, että heidän piti kyllä tehdä aihe, aihe, tosissaan alun perin näistä niin äh, vainon just näistä niin kuin perhe selvinneistä, mm. selvinneistä ja heidän perheestään, mutta sitten tuli vähän ongelmia Indonesian hallinnon kanssa, <coughs> niin sitten muuttukin se aihe Janna vähän. Jännä juttu. Siis, mm, kyllä, siinä oli mun faktat elokuvasta. The act of killing. No niin, minä kerron nyt <coughs> nämä lähtökohdat, tai niin kuin sen, että Joo. mihin, mihin tämän... Niinku perustuu tämä dokkari, mitä tässä niinku käsitellään. Niin tässä nyt tämä niinku tämmöinen nopea historiikki, vähän niin kuin opetushetki jopa, mutta <coughs> Joo. Joo. No niin. Eli Indoneesian kansanmurha 1960-luvulla. Itse en tästä hirveän ne ollut, mutta nyt on mm -hmm. vähän enemmän. Ne alkoi lokakuussa 1965 ja jatkuu aina vuoteen 1966 asti. Ja tämä niin kuin erittäin verinen ajanjakso johti siis noin miljoona ihmisen kuolemaan. Joo. Ja se oli yksi 1900-luvun suurimmista joukkomurhista. Tiedetään varmaan ainakin yksi toinenkin. Tässä vaiheessa sitten – Tämä meni siis sillä lailla. Antakaa, kun me kerron nyt. Anna me kerron nyt sinulle kuulija nyt, miten tämä. No niin, eli tämä kaikki lähti epäonnistun, epäonnistuneesta sotilasvallankaappauksesta silloin 65, mm -hmm. jonka takana ö, oli niin kuin olet, oletettusti Indonesian kommunistinen puolue, eli PKI, ja näin siis mm -hmm. väitettiin. Ja vaikka tästä niin näiden PKIin osallistumista ei ole tätä varmuutta, niin tämä vallakaapauksen jälkeistä Indonesia armeija, erityisesti tämmöisen kenraali Suharton, niin Suharto ja hänen johdolla se armeija Joo. käytti tätä tilannetta hyväkseen ja aloitti kommunistien ja muiden vasemmistolaisten joukkovainot. Ja Kyllä. näin tosissaan kävi, niin kuin tuossa Sanoin, niin noin miljoona ihmistä niin kuin sai surmansa tässä. Siis pääasiassa just näitä kommunisteja ja sitten vasemmistolaisia ja, ja sitten se tapahtuu tämmöinen sotilallinen vallan siirtyminen vähän niinku joukkomurhan aikana, joka on johtanut siihen, että siis nykypäivänäkin ja tän Dokkarin aikaa siis Indonesia-hallinto niin pääsääntöisesti kasantuu tai koostuu vittu näistä niin kuin tästä niin kuin armeijasta ja tästä kommunistisen vasta kommunismin vastaisesta liikkeestä, mikä mm. silloin alkoi. Ja mm. t tähän tämä niin pureutuu tämä dokumentti tähän aiheeseen Juu. ja niihin ihmisiin, jotka teki niitä hirmutekoja silloin, äh, silloin 65-66 välissä. Joo. Joo, ja siis tässä, tässähän niin dokumentin alussa <coughs> siis on semmoinen että niin planssit tulee, tulee ruutuja. on silleen, että länsi, länsimaiden avustuksillahan tämä niin kuin tehtiin, koska kommunismi on kylmä sota ja kaikki, niin kommunismi oltiin aika vasta, niin on ollut aika isosti niin auttamassa julkinen salaisuus tavalla, että hei ei ole kyllä pistänyt ainakaan vastaan, kun tällä massamurha, mitä se, oliko se niin yhden ja kahden miljoonan välillä oli ihmisiä, ihmisiä, lahdettu, ja tässäkin dokumentissa on tämmöinen, siinä tämmöistä, eikö se ollut siis joku sanomalehden pyörittäjä, mm. Silloin, silloin, oli niinku toimittaja, ollut se on 60-luvulla, niin sinähänkin sanoi ihan suoraan, että sinne jos joutui haastatteluun niin kuin tavallaan, että haluttiin tehdä mm. NS lehtijuttu, feikattiin, ja jos joudut haastatteluun, niin se tarkoitti, että se tutkuu olevaa periaatteessa. Eli hän ne. on ollut semmoinen niin sisäheittäjä vähän. Hän on Köhö. vähän ihmisiä jututtanut näistä hommista, ja sitten sinne on saatu tietää, että on, että sulla on vähän tämmöistä kommunismitaustaa tässä, että se on aika... Mm. tuonne, tuonne tuota vasemmalle, vasemmalle kääntynyt, niin, niin tuota, niin ja, sitten ja, ne haettiin sieltä ja niin sitten niin ja sit ne se sanoo, että, että ihan sama mitä ne sanoo haastatteluissa, Juu. niin ne sanat käännettiin ja muunnettiin silleen, että sitten väestö lukee ja niin kuin tämmöistä propagandaa, että sitten että tämän, niin kuin, näitä ihmisiä vastaan niin käännyttäisiin. Kyllä, kyllä. Ja joo, tuosta me, siis mainitsinkin, että näillä oli siis, mitä minä luin tästä elokuvasta mm. ja ymmärsin, niin näillä elokuvan oli siis tarkoitus tosiaan alun perin niin kuin, haastatella niin kuin näitä vainojen uhreja. No se on siis semmoisen vinkin niin tästä, että hei tässä voisi olla niin mielenkiintoinen aihe silloin heidän tämä ilmeisten 2003 dokumentin niin kuin, Globalization Tapes niin aikoihin, ja sit, se oli niin kuin, tarkoituskin, mutta sitten tosiaan näitä, kun otettiin, näitä ihmisiä haastattelu, jotka oli niin kuin, näitä, eh, ehkä jossain määrin vieläkin nyt kommunisteja niin mm -hmm. siellä Indonesiassa tai heidän jälkeläisiä, niin sitten heitä oli ruvettu pidättämään siellä ja ruvettu vainoamaan taas siellä, niin tuota, he sitten oli silleen, että ilmeisesti ollut ne, vähän, että ehkä tämä ei ole vörtti, ehkä sitten ei niin kiusta näitä ihmisiä enempää. Ja sitten mm. ne oli kääntynyt että sillä tavalla, että no hei, että mitä jos me tehdään näistä, niin kuin, jotka sen on tehnyt. Ollut tekemässä vittu, kun niitä edelleen on. Yep. on. Ja siis tää oli tämä oli 40. Tämä Anvar Kongo, mainitsin tuossa, kun luette noita, jotka mm. on pääosissa niin sanotusti. Niin tuota, Anvaria siis kuvataan kaikista eniten. Hän oli ollut ensimmäinen tämmönen niin kuin, joka on niitä murhia suorittanut silloin 60-luvulla, niin tuota, 40, 40 tasan 40 vuotta myöhemmin oli hänet niinku sitten löydetty 2005, hän mm. edeli siellä, siellä tuota Medaanissa Pohjois-Sumatralla elelia ja, ja tuota, nämä sitten oli niin huomasi tästä Anvarista, että, että Anvarilla ei ollut kaikki ehkä hyvin, tää oli ehkä jonkinlaisen niin kuin ole hän oli kertonut niinku, ja kertookin tässä dokumentissa usein pauttisen näistä ja niinku, julkisesti ja, ja avoimesti ja, ja vähän vaikoittelee vähän pröystäälle, mutta Juu. ne on niin kuin huomannut, että tämä on mielenkiintoinen, aika mielenkiintoinen hahmo tämä ja Sitä Anvar kyllä tosissaan on, sitten tämä vähän muotoutuu tosiaan tämä Anvaria mm. ja on tässä niinkuin näitä muitakin Hermakotoa oh. ja sitten tämä Adi Tjuldgaria ja näitä muitakin niinkuin tässä, mutta Anvar on niin kuin se joka on heti niinkuin ekoista kuista lähtien mukana ja melkein joka fucking kuvassa. Niin kuin ja tämä Anvarin tarina hän on siis tässä ja semmoinen vähän gubbe tässä, kun tätä dokkaria on tehty. Niin, me, se, niin me katoin, oliko hän 2019 mm. 20, 20, kuollut 85 niin. Mitosena, niin jos hän tämä 14 vuotta aiemmin ruvettu kuvaamaan 85 vuotiaana siitä 60, 71 vuotiaansa mm. kuitenkin, se joku 70 patu tässä alussa varmaan. Joo, mutta se, hänen niinku, tota, tarina menee just tämä Herman koto, josta kun mainitsi, niin ne, tota, mm. tai Anvar ja Herman <coughs> silloin aikana ne öö, myi siis elokuviin tämmöisiä niinku lippuja pimeänä. Joo siellä niin kuin teattereiden ulkopuolella niin kuin ihmisille, että ne pääsivät katsoa niitä. Mutta sitten kun tämä kommunismi niin kuin nousi ja yleistyi, niin sitten amerikkalaiset elokuvat kiellettiin, mitkä olivat tosi kovassa suosiossa. Ja sitten tässä, no. oli kuitenkin niiden tulot kiinni tässä niin kuin pimeässä lipunmyynnissä. Ja sitten kun niillä loppui rahat, ja tässä alkoi tämä, liikennosti liike nosti päättä, että <coughs> tämä kommunismi ei ole hyvä juttu, ne niin liittyi tosissaan tähän niin kuin kommunismin vastaiseen rintaan ja he alkoivat työskennellä tämmöisessä niin kuin heidän tehtävä oli siis etsiä lahdata ja lahdata kommunisteja. Tässä elokuvan alussa sitten Anwar, tämän, siinä on tämä Herman minun mielestä völjyssä, ne menee, se näyttää siellä he, heidän lähiössä semmoisen paikan, missä ne niin suoritti suurimman osan tapoista. Se oli semmoinen parvi tämmössä rakennuksessa, niin kakkoskerroksessa semmoinen avoinne, ei ollut kattoa tai mitään, sitten oli vaan tyhjää laattalattia ja näin. No se se, se, se niin niin, oli näköinen. Niin siellä sitten tämä Anvar niin vähän pröyställe ehkä kertoi, että jo tänne ne vaan tuotti ne ihmiset ja tässä on tämmöinen rautalanka, se laitettiin tähän tähän tolppaan kiinni, sitten tuohon polville ja ei haluttu, että tänne tulee verta, niin sitten tämä tosta ympäri ja sitten vaan vedettiin. Tämä on helpoin tapa niinku tappaa. Niin se sanoi, että tämä on helpoin tapa niin ottaa ihmisiltä mm. ihmiseltä henki, sitten pussi ja sitten ne heitettiin vaan jonnekin jokeen tai jonnekin ne ihmiset. Ja äh, tässä äh, alussa Anvarilla on semmoinen aika jotenkin ylimielinen ja semmoinen, mm. että hän glorifioi vähän tätä omaa menneisyyttään tämmöinen ääni tässä kellossa. Ja siis me opitaan se, että Anvarin käden kautta on arvelta noin tuhat ihmistä saanut surmas, Juu. mikä on aika me vittuun heidät... naurettava määrä. Oh, hän itse tosiaan kertoo, että noin tuhat ihmistä on siellä lahdennut. Ja sitten kun tämä oli tosiaan tapahtunut 6566, niin siinä on aika paljon niin tosiaan vuodessa niinku porukkaa lahdattu, kun miettii, että jos vuodessa, yhdessä vuodessa 365 päivää, niin, niin, niin tuota... Tässä, tässä Me haluan sanoa, että tässä elokuva ihan ensimmäisessä kuvassa tulee tämä tämmöinen joku lainaus. Me en muista, kenen se oli, mutta se oli minusta hienosti sanottu, että murha on anteeksi antamaton niin kuin synti, paitsi jos se tapahtuu niin kuin, suuressa määrin ja torvien niin säästämän, missä just viitataan niinku sotaa. Sitten se on tämmöisen mm. kansanmurha, että sitten se niin kuin, taputellaan villosella niin sitä tematiikka joo. tässä käsitellään paljon. Mutta joo, tämä Anwar Kongo, niin me opitaan se, että joo, nykyään hän on sinne, vanha ukko siellä tota, asualueella, mutta että silloin 60-luvulla hän on ollut semmoinen, että jos hänen nimi on sanottu, niin vittu jengi on, ei ole näkynyt kuin kantapäät, kun ne on josu helvetti, että kohtalaisen pelätty joo. kaveri ollut. Niin, että kertoo, että hän oli niinku ylipäätään, että hän oli ainoa joka ei Anvaria pelännyt, että hän on niinku ollut kaveri, että hän ei tiedä sitä Anvar ei vai, vai. Ja että Hermon on, niinku, hän on huomattavasti nuorempi, tai siis niinku ollut siinä messissä jo 60 vuotta, mutta hän on niinku nuorempi kuin tämä Anvar. Hän ei ole tämmöinen ihan 70 kuppe kuitenkaan niinku tässä. Hän on, hän on jääkäs, mutta ei, niinku, ei niin vanha taas kuin tämä Anvar, Anvar tässä. Ja, ja hmm. tota, äh, sitä Anvarista, olisi, siis niinku, niinku Juus että hän vähän niinku pröystäilee, pröystäilee sinne, on vähän sille ylpeänä vielä tässä elokuva alkupuolella niin siitä kertoo näistä. Ja hän sitten, mm. hän kyllä sanoo, että on hänelle välillä niin pahoja ajatuksia tullut, mutta miten hän sitten saanut ne pois, niin hän sen sanoo, että polttanut niin kuin, polttanut tuota pilveä ja, ja mm. tuota, käyttänyt vähän ekstaasia ja tanssinut ja juhlinut, niin se on sitten auttanut aika paljon asiaa. Niin ei, ei tässä, niin kuin, tässä ei tarkemmin mennä sitten näihin niin 60-luvun jälkeen mm. 60-luvulta tähän 2000-luvun alkupuolelle, tavallaan, että mitä Anvarille on, mitä hän, ei, ei, käydä hänen semmoista historiikkia tästä, mitä hän on tehnyt, mutta ilmeisesti hän on jonkin asteisessa niin kuin, valtio tai suojelussa, koska hänellä laidellinen näitä tunnet niin siellä, tämä Juhu. joku pohjois sen hetkinen kuvernööri oli Anvarin kaveri siinä, niin kävi, kävi moro, moroja heittelemässä ja Anvar tämä, tämän tuota, Pankasilla Youth, joka oli tämä puolisotilaallinen tämmöinen, tämmöinen tota, juntta siellä, jossa oli joku kolme miljoonaa jäsentä vittu. Niin, kolme miljoonaa. miljoonaa asukasta, niin siellä on vittu kolme miljoonaa jäsentä, tässä tuossa puolisotilassa ihan hirveässä järjestössä. Niillä oli ihan viturumat takitkin, niillä jätkillä, semmoiset oranssimustat takit. Ne, takiit, Joo, se vitutti jotenkin eniten kuin niin hirveän näköistä. Niin, tuota, <laughs> tuota, tuota, niin sen, sen, johtajan, tämä Anwar tunsi tavallaan, niin tässä ei Juh. selvitä sitä, että mitä tämä Anvar on niinku tehnyt, mutta ilmeisesti edellyt mm. elämässä. Niin ja kyllä selvästi niin kuin, äh, siinä näki, että tämä, äh, just pankasila äh, organisaatio lainausmerkeissä niin arvostaa tätä Anvaria sille, että me vaikka että he tunnustaa tämmöisenä urotekona niitä sen, sen oma aikansa näitä niin kuin, mur- ynnä muita, ja sitten me nähdään siinä mm -hmm. sieltä nä tämän Pankasilaa poruka, kun kun on sillä rumissa satana takeissa ja sitten niiden tämä johtaja, me en muista mikä se äijän nimi oli, mutta ihan pitullimainen persnaama. Eikö se ollut tämä Japto Soerje kun että minä mainitsin tässä taisi siis pääosissa? joo, kyllä, taas on joo, kiitos. Japto, joo. Niin nähdään tämmöinen tila, että siellä on näitä sotilaita, ja sitten tämä heidän johtaja pitää niinku puheen ja sanoa, että että kommunismi tuhoaa meidän maa, että me tarvittaa, että gangsteri tarkoittaa vapaamies, vapaa, että, vapaa mies. on toistettava monta kertaa, tämä että gangsteri tulee siitä, että vapaa mies, englannin sanasta tai tämmöistä. Ja sit sitä ne siellä ylistää, että joo, että, kommunistit vittu, että ne korruptoivat meidän tota, maan ja me nähdään myös niin silloista varapresidentti Jusuf Kalla, joka myös sanoo, että tämä maa kaipaa enemmän vapaita miehiä ja enemmän sitä ja enemmän tätä, että kommunistit vittua. Se on ihan niinku, ihan, siis me ei monta kertaa mietimme, että onko tämä niin kuin lava, onko tämä niin kuin uudelleen luonti jostain tilanteesta, vai miten vittu tämä on tällaista tämä meininki, mutta niin se oikeasti oli. Ja sitten me nähdään myös tämä pankasilla porukan se liideri pelaamassa vähän golfia ja hänellä on tämmöinen naispuolinen kädi siinä mukana, niin puhuu mm. aivan vituun alettavasti tästä naisesta ja niin kuin nähdään myöhemminkin tilanteita, missä näitä niin johtoportahessuja hessuja on ja he pröystäilee semmoisilla asioilla, että he on raiskannut ihmisiä ja naureskelee tälleen tälle ja huomaa, että niin on aivan läpimätiä paskanaamoja. Ei herra jumala. Kyllä kyllä. Joo, tää, itse tutkikin eilen, kun tätä leffaa kahoin, kahoin kun ne monesti siis sanoit just tästä, niin kun ne, kun nää, siis monet näistä niinku on, on, heistä on tullut niinku gangstereita näistä tyypeistä, tai gangstereita on tullut myöhemmin, ja nämä pitää itsensä myös niinku gangstereina monet. Niin. Niinku ne sanoo monta kertaa siellä että just, että gangsterit, sehän tarkoittaa samaa niinku, vittu kuin free man, vapaa -mies. Mm. tässä ne sanoo tätä. Me itse tutkittiin tätä, me luin, eli siis free man on Indo, pre, pre man, Indonesian gangster, ah. is a term of Uh, for indonesian organized crime groups encompassing street-level criminals up through the crime pro bosses yeah. uh, the preman is the modern diagonally opposite form of the yago this word originated from the dutch dutch word vrijman. Eli Freeman. Showing the roots of the social group during the Dutch colonial era. bla blah, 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 blah. Uh, the colonial roots of the term freeman, or Freeman. freeman was not a freed slave, but a rather non-contract overseer of, or a coolie day laborer that's still in the employ by the, of the company to not legally bound to it. Eli siis sieltä se on jotenkin niinku tullut tämä etymologia niinku siihen, että tähän he viittaa niin kuin monta kertaa, kun he puhuvat. Se on, silleen, niinku, on aika ylpeitä tästä, niinku, tästä gangsterihommasta, sanotaan näin. Niin kuin. Uh, nämä, nämä meidän Joo. Murhe, jotka on nyt on siellä asemassa. Joo, ja siis vielä näistä, jos niin näistä isommista kihoista, muun muassa tämä mm. Anvar meidän päähenkilö näin, niin, että miten avoimesti ja sille neutraalisti ne puhuu näistä niin asioista, mitä ne on tehnyt, että no. tässä, tässä, elokuva aikana siis tämä muun muassa Anvar ja tää Her Herman ja nämä mm. kumppanit, nämä tekee niin semmoista elokuvaa, missä niin se on, käsi, ja se on niin aika isossa osassa, kyllä, tosi isossa. Joo. Dokumentti, missä kuvataan näitä tosi tapahtumia, sitten sitä, kun nämä meidän herrat tekee elokuvaa. Ja se elokuva käsittelee näitä 60-luvun tapahtumia silleen ö, ylistävällä tavalla, just että siinä todennetaan sitä, että vituun kommarit saivat siitä, että me tehtiin se Jumalan työ silloin. Ja pelastettiin vittu tämä maa ja bla bla bla. Eli semmoista jo aika hirveätä. Mutta että nää, kun nämä suunnittelee näitä kohtauksia ja vastaavaa, mm. ja ne pyytää sinne kyläläisiä niin kuin mukaan näyttelemään ja vastaavaa, niin sitten että miten <coughs> ne puhuu, se hermakin jotain sille, että niin, että sitten tälleen näin mentiin, ja sitten tässä otettiin, ja sitten vaan vittu nirri pois, ja di ja sinne ympärillä lapsia kuuntelee, ja, ja niin kuin, että ne puhuu tosi silleen neutraalisti, ja tietysti, että ne jengi on siellä varmaan silleen, niin aivopestyjä ja ne on niin ö, pelokkaita myös. No. Sitten ne vaan ottaa sen siltä, että ne <coughs> Varmaan se, ja se minkä me myös laitetaan, että tämä kuolema ja sorto ja tappaminen on ihan vitu arkipäivää siellä. Juu, ne ihmiset no ei juu. Niin kuin hätkähäkkää siitä, <coughs> ja se on juu. niin siinä kuitenkin lähihistoriassa heillekin ja tämmöistä korruptioa ja vastaavaa tapahtuu tosi paljon. Ja että minkälainen tämä niin kuin hallinto siellä on, niin sit se, se oli ihan pöyristyttävä. Me väliin niin mietimme, että onko just kun tässä nähdään tätä näette, kun ne suunnittelee elokuvaa mm. kohtauksia, ne kuvaa niitä kohtauksia, ja sitten mm. näytöt tosi tilanteesta sieltä niinku kadulta, niin sitten me aina välillä meni sekaisin sille, että onko tämä niin kuin nyt sellainen kohtaus, että voiko tämä olla niinku totta? Joo. Joo, ja sitten tässä on niinku 40 minuuttia tosiaan kohta jo kohta lepysti, <tuh> mutta unohti niinku tämä mainita, että se on tosiaan niinku tosi isossa roolissa, että tämä, tämä, niin kuin tämä Joshua Oppenheimer ja on saanut nämä niin, kuin, niin kuin puhumaan näistä, koska sitten kun ne, äh, ne suunnittelee näitä, niinku näitä kohtauksia, eli, mm. eli se oli niinku yksi ajatus, että tämä oli luvannut tämä Oppenheimer, että hei, tehdään tästä tämmöisen niinku niin elokuviksi nämä puhuneet. Niinku puhun, ja sitten an tämä Anvar niinku aina pääsee näkemään jälkeen. Eli tässä mm. on niinku erilaisia genrejä otettu, että nämä, on, niinku nämä murhakohtaukset niinku tehty musiikaalin muotoon, tai länkkärin muotoon, mm. tai tämmöisen gangsterin elokuva rikoselokuvan muotoon, tai tämmöisiä erilaisia niinku asetelmia. Ja sitten siinä niinku tää, niinku Anvar ja Herman ja nämä kumppanit niinku tavallaan käy läpi, että millä, millä, kaikilla tavalla ne he niin murhas, ja sitten samalla niinku ohi vähän he niinku kertoo kertoo niinku niistä, että mitä, mitä kaikki on tehnyt ja, ja miten se on niinku, alkaa sitten ehkä mm. ehkä niinku avautumaan se peli myös niinku, siinä mielessä, että nämä alkaa niinku, et, kertomaan enemmän myös siitä, että miltä se niinku heistä niinku, ehkä tuntuu nyt, kun sitä mm. rupeaa miettimään. Ja, ja tosiaan tämä... Tämä, varsinkin tämä Anvari, Anvari niin psykologinen matka, mikä tässä on, niin se on niin mm. iso, se nousee tosi isoon rooliin, koska tämä Anvar joutuu niin kohtaamaan tässä nämä, mitä, mitä hän on niin tehnyt silloin. Ja häneen se varsinkin niinku sitten, mitä pidemmät elokuva menee, niin huomaa, että se alkaa niinku ottamaan, ottamaan veros, kun hän rupeaa ehkä pohtimaan sitä niin enemmän. Ja varmaan on vuosien varrella niinku pohtinutkin, mutta varsinkin mm. niin tässä elokuvan no, kuvausta aikana, kun he joutuvat käsittelemään näitä asioita, Joo. asioita näiden <coughs> niin kuin kohtausten, kohtausten, myötä, niin, niin tuota, sit se avautuu, avautuu sitä Joo. kautta. Ja siis me niin sitä tosiaan mä sanon sen verran, että me omasta mielestä luin, että nämä Ö, oli niin tietoisia nämä Anwarit ja kumppanit, että, että tämä dokumentti tulee käsittelyyn niin muutenkin, että se ei vaan otti, että, että näytetään niin. vain näitä kohtauksia, että tässä on kaikkia koska he kuitenkin tiesivät, että heitä kuvataan, ja he niin katsovat välillä kameraa ja puhuu suoraan, niin he kyllä niin tietää, että tämä käsittelee muutenkin, mutta heillä oli luvattu, että he pääsevät näissä niin kohtauksissa, ja niin he pääsevätkin tässä. Niin. Tämä on aika, tämä Act of Killin on siinä mielessä <coughs> aika erilainen... Niin dokumentti, no ero oh. eroa ihan aiheeltakin, niin kuin, mitä ollaan aiemmin, aiemmin dokumenttia tehty, mutta myös tässä tavalla, että tässä niin kuin, ei tässä niin kuin näin amatöörinäyttelijät näyttelee niin kuin niiden omia niin. tekemisiä, mitä on <coughs> tehnyt silloin 60-luvulla uusiksi. Tässä on niin kuin tämmöinen aihe, aiheen sisällä siinäkin mielestä aika erilainen. Ja tässä Dockerissa mun mielestä tietysti mielenkiintoinen on se, että me nähdään näitä eri suhtautumistapoja näihin asioihin eri kanteilta. Mm. No se saat sä saa ko kohta kertoa sen, sen naapurin tarinan, mikä on vähän niin sieltä uhrin näkökulmasta. Me kerron tänne, että kun tosissaan tätä elokuvaa nämä toverukset teille teki, niin siihen tuli kaikkeen jengiin mukaan. Ja siihen tuli muun muassa tämä Kongon ö, ystävä Adi Sulkadry. Sul lenti, Joo. lenti josta, en muista mistä, niin tänne paikan päälle. Ja se on myös tämän niin Kongon entinen yhteistyökumppani täältä niin kuin Soron, tältä ajalta tai sieltä kansanmurha-ajalta. Ja ne niin kuin sitten juttelee ne siellä kuvaa niitä jotain taas semmoisia kuulustelukohtauksia vastaavaa ja sitten ne siellä niinku jubailee näistä ja tämä Kongo niinku selittää tälle Adille, että et hänelle tulee niinku unia aina välillä näitä jutut, että ne saa nukuttua, että hän Joo. kuulee siellä huutoja ja sitten hän niinku jotenkin uudelleen elää niitä hetkiä, mitä silloin, että mitä tuli tehtyä vastaavaa ja niinku vähän sille näkee, että se niinku aika pohtien kertoo tätä, että, että, minkälaisia fiiliksiä hänellä on ollut. Miettii, että miten pitkä aika tästä niin kuin, näistä tapahtumista, että varmaan aika kauan joutunut näitä niin ansaitusti näitä tota, oireita kärsimään, mutta sitten tämä Adi, Adi, kun tuli siltä lentokoneesta, olin sille, että no, tämä vaikuttaa semmoiselta vähän vaarattomammalta ihmiseltä, mutta se kuoriutuu kunnon persepaskaksi. Joo, ja mutta se, se, oli hauska, koska me minä, minä kirjoitin ihan ylös siinä, kun tämä Adi tulee sinne. Ne ei nähnyt vuosia niin tämän Anvarin kanssa. Ja sitten tämä Anvar, Anvarista on nyt muotoutunut se gangsteri tässä vaiheessa. Juu. Ja sitten tämä Anvar niin kuin, ne sinne kättelee ja kävelee ja käsikäde niin. sinne pitkästä aikaa näkee. Ja sitten Anvar sanoo, että mä oon soittanut sille helvetin monta kertaa, mutta se et ikinä vastaa minulle puhelimeen. Tää niin. Adi vaikuttaa, että se oli silmin nähden niin kuin kiusaantuneita vähän Juu. silleen. Että, Niin me olin vähän silleen, että okei, okay, onpas nämä niin eri maata, Juu. että Adi on varmaan hyvä... Ei, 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 ei hyvä tyyppi, mutta okei, tää on Jep. vähän tämmönen, tyyppi ehkä, mutta... Juu, näin on, mutta sitten meille siinä sitten selviää, kun tosissaan tätä näitä kuvauksia jatketaan ja vastaavaa, sitten tämä meidän Oppenheimer niin kuin on tämä Adin kanssa autossa ja ne keskustelee vähän niin kuin tästä kansanmurhasta ja kaikesta, niin sitten äh, tämä Adi muun muassa kieltää sen, että tämä ei ollut sotarikos, tämä mitä tapahtui, että hän vertaistaa tähän Irakin sotaan sekä yhdysvaltain alkuperäiskansojen kansanmurha, että miksi, että miksi hän, hän ja he on tässä syyllisiä, että kun, miksi heitä ei syytetä, mitä siellä historiassa on tapahtunut, että ei tämä eroa siitä niinku mitenkään. Mm. Ja sitten se äh, tämä, kun jutteli Kongon kanssa näistä painajaisista ja näin, sanoi, että että, että, se on mielen siltä Joo. Anvar, että jos se niinku, kärsit näistä asioista, että se on vain mielen että hän ei, niinku, hän ei ole oikeastaan hetkeikään niinku, tuntenut katumusta siitä, mitä kaikki teki, koska hän on siis ollut samanlainen murhamies kuin tota Anvar, ja niinku, <coughs> Se sanoo, että tämän Anvarin kokemusta on tämmöistä, niinku, hermoongelmaa, että pitäisi mennä ehkä juttelee, että menisit juttelemaan terapeutille. terapeutille näistä asioista. Ja sitten Anwar mm -hmm. Anvar sanoi, että noin vitussa me, että sehän tarkoittaa myös sekasi. Johon, mm. johon tämä Adi, no Adi sanoi ihan fiksusti, että ei sille käy vaan sekasi olevat ihmiset, mikä on ihan hyvä pointti, että terapiassa mm. on ja ihan muistakin syystä. Mutta Kyllä. sitten tämä just tämä Adi, että, että, että hän ei ole tuntenut katumusta, että se ratkaisu oli siinä, että hän aina pystyi niin äh, niin äh, oikeuttaa itselleen sen, että mitä hän teki. Että vaikka siis viato ihminen, jonka tappaa, niin sitten se aina piti, että jos se kompensaatio, raha on tässä niin kuin oikea summa tai että tässä niin kuin hänelle tulee enemmän hyötyä kuin haittaa, niin sitten se vaan sanoo, että sitten se on ihan ok. Et, et se ei ole vaivannut häntä hetkeäkään sen jälkeen, että kun hän on onnistunut ajattelemaan että siihen löytyy aina se oikea kulma tähän, niin kuin kyllä, teko, jo. mikä kertoo sitä, että ihan fucked up kyllä. Joo, ja se, joo, se, niin kuin nyt tässä tämä Yksi tämän Adin, Adin tarina mieleen, kun hän istui siinä autossa, semmoisessa aloautossa, joku taksia se oli, sinä mm. menee mene kylille ja heitä kuvataan, kuvataan sinne liikenteessä, kun hän kertoo tarinaa, kun piti niitä kiinalaisia kanssa murhata, koska kiinalaiset yhtä kuin kommunistit tämmöiset kiinalaiset taustaiset Indonesialaiset, niin he, he kun piti murhata kanssa ja hän sinne sanoi, että joku jostain kadulta mihin kadulle asti hän niin kuin murhasi kaikki tai niin kuin näki puukottineita vaan siellä. Ja siellä, niin. sitten hän sanoi niin vähän silleen että nyt niin siellähän tuli se, että hänen tyttöystävänsä isä, että kun muistat, että hänellä on tämmöinen kiinalainen tyttöystävä mm. sille Anvarille sanoi, sitten Anvarille, että joo, joo, kyllä muistaa. Niin sanoi, että joo, no puu, se kun nyt sattui sinne, niin puukotipa senkin, senkin tuota, ja löi sitä tiilellä vai potkasko vai joku jollain tiilellä päähän, ja se upposi sinnekin ojaa ja, niin. ja etsi sitten sinne. Ja nauro. Niin, nauro. Päälle tuli silleen, että niin kuin, Ihan sairasta vittu. Sun pitää olla vitun vinksalla sun vitun päästä. Mitä vittua. No Tuo ihan no siis sairasta. Välillä, välillä, tuli tässä silleen niinku, äh, tota, kun tätä elokuvaa, tätä dokumenttia katto, ja mä olin mm. välillä silleen, me menin teetkö semmoisia outoihin tiloihin, että mä olin silleen, että, että niin, että ei mm. eihän tämä ole tosi, elämä. Mutta sitten kun niinku jossain vaiheessa niinku havahtui, että vittu, niinku ei kun tämä niinku on, niin. dokumentti ja nämä no ihmiset siis... kertoo ihan oikeita, ihmisiä, minä niin. itse itsenä Just... esiintyä ja kertoo asioista, joita he oikeasti tehnyt. Just se, niin. te, mitä Jukka sanoi viestissä, että, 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 se oli hänelle semmoinen niinku absurdi kokemus tämä dokkari. Joo ja että onko meille samanlainen, niin on, koska just sitten kun tähän sekoittuu sitä, että nämä näyttelee niin siinä omassa elokuvassa nähdä näitä kohtauksia. Mm. Sitten niistä on silleen, että tämä no, tämähän on vaan näytelty, mutta sitten muistaa, että ai, näyttelee asioita, mitä ne on oikeasti niin kuin, tehnyt ja kokenut. Ja sitten kun tulee näitä tämmöisiä tilanteita, hän miettii silleen, että huhu, no onpa sairasta. Mutta sitten miettii, että no. niitä puhuu nyt omasta kokemuksesta, mikä se on tehnyt niin kuin elänyt ja tehnyt, niin sitten tulee vasta oikeasti vähän, vähän vääntää vatsaa tulee kylmä sille, että on oikeasti ihan vitun sairasta. Ja nyt kun tässä on puhuttu vähän siitä, että Anvarilla ne kokemukset on, että hänkin on ollut vähän semmoinen ylistänyt itseensä, ollut vähän semmoinen kukkoileva persenaama, ja sitten se on vähän alkanut sille, että on vähän tulee niinku outo olo välillä näistä asioista, niinku pitäisikin. Mm. Sitten tämä Adi silleen, että no ei, ei mitään, näin vaan piti tehdä jotain, miettii se ihan mielellään, on vähän vitu äässistä. Mutta entäs se sitten, oliks se nyt tää Hermannin naapuri, joka nä... Eiku, joka... Se, oli se oli tää Anvarin, Anvarin naapuri. Tämä Anvarin, naapuri joo. joo, se oli tää Anvarin naapuri, eli siis kun nämä kuvaa näitä, tässä nyt kuvaa näitä niinku kohtauksia, mitä johon on tehnyt. Tästä, tää oli, tää ei niinku musikaali, en tiedä, oli varmaan joku niin teatteri, teatterin niin maailmaan tavallaan mm. sijoittu varmaan tämä, kohta Siinä sinne on nyt tuotu, tuotu paikalle siis tämmöinen, hänen nimensä oli syry, Syryono, niin kuin mm. tässä. Uh, ja hän ei äh, hänet tutuutu nyt tänne näyttämään, niin hän sinne sitten vähän ohi menne, ennen kuin ruvetaan hommi, niin ne on siinä tauolla, niin hän rupeaa kertomaan, että nyt niin hän, oli tänne Anvarin, anvari naapuri, ja, ja, tuota, et hänen yhtenä iltana, kun hän oli 11-vuotias yli ollut, niin yhtenä iltana hänen tota, isäpuoli, isäpuoli tultiin hakemaan, ja, ja iso isä niin kuin perhe muuten niin kotona, että ei, et, siellä, työ siellä, mihinkään, ja ei isäpuolta sitten niin näkyy siinä, ja Seuraavana aamuna sitten lähti, oliko ne lähdössä kouluun vai mihin oli lähdössä kotolta, niin sieltä sitten paljastui joku tämmöinen fucking pahve, pahvi alta vai mistä sieltä näkyy yksi jalka, kun sieltä näkyy. Ja sieltähän sitten selvisi tosiaan, että se oli tämä suru on ollut tämä isä, isäpuoli siellä oli, oli murhattuna. Eli kun hänellä oli tämmöinen hänellä oli kommunismi, kommunistitausta, anteeksi, niin tota, hänet oli sitten käyty kotolta, asti hakemassa ja hänet on murhattu johonkin siihen ihan vittu piha maalle tyyliin tai siihen mm. naapurustoon heitettu, ja vähän yritti piilottaa että jalka näkyy. Ja suru on ja sitten, oliko, oliko, käynyt jonkun perheeseen se kanssa, että sieltä kaivamassa ja sitten sanoi, että se sitten lähetti iso isän kanssa kantamaan isäpuolta siitä tuota kahteen pekkaan, niin lähdettiin kantamaan siitä, sitä tuota, eli sinne kadun varteen vähän kauemmas, että ei se Ihan sen pihalle, että tarvitsisi eikö se jotenkin näin, joo, näin ollut? Joo, ja se kertoo tätä tarinaa siis tälle Anvarille ja näille, jotka on ollut näitä murhaajia siinä kuvan tilanteessa. Sitten se sen jälkeen sanoi, että en mitenkään, että en tuomitse niin kuin teitä, että jotenkin, se vielä sanoi jotenkin sen tosi silleen, että, että, että ymmärrän kyllä, että se oli ihan oikein, mutta en, en tuomitse, siis en halua mitään negatiivista tuoda tähän, joo. mutta että se vaan niin kertotaan tämän tarina heille. Ja sitten se näkyy, että se vaikuttaa aika paljon ne myös. On, no, no, Anvari ilme varsinkin on niin näkemisen arvon, että he on ihan silleen tommi, siellä. Silleen, ne. Yep. se kolahti, kolahti isosti ja, ja, tästä me luin etsä, että, tämä suru, suru on noin, kun kertoo tätä tarinaa, niin, koska nämä oli antanut niin näille Anvarille ja näille tietty, <coughs> posselle, niin kameran vai kameroita tavallaan, missä mm. ne sai niin kuvata vähän tämmöistä BTS-matskua. Niin jos meni ihan väärin ymmärtänyt, niin mun mielestä tämä materiaali oli tavallaan, että nämä Josh Oppenheimer, nämä ei ollut tavallaan siinä paikalla. Ne olivat tekemässä jotain jotakin muuta, kuin tämä suruone oli, oli kertonut. Mm. se oli minusta harmitellut sitä, että ne ei saanut sitä tilanteesta niin kaikkea irti. Ne olisi voinut vielä enemmän niinku tavallaan saada siitä, mm. siitä tilanteesta jotenkin, jotenkin irti. Ihan ihan kun olisin lukenut, että tämä oli kuollut tyyliin tämä suruone kaksi vuotta tämän elokuvan niin ilmestyn jotakin teetkö, että hän ei, hän ei elänyt pitkään, pitkään, tässä. Ja sitten Varmaan tässä tosiaan... luonnollisiin syihin en tiedä, niin tässä sitten, no, tää, se mennään sitten tämän, tämän tuota, pikku tarinan jälkeen, mennään tähän, tähän tuota, teatteri, teatterilavalle vai mihin sitten nyt mentiinkään, ja siellä sitten suru on, tämmönen, tämmöinen, niin kuin hän esittää nyt sitten kommunistia siinä. Siinä ja mitä nämä sitten teki, niin laittaa se fucking metallilanga, se mikä on näitä se perus, perustuota keino, mm. niin laittoi sen sen kaula ympärille ja sitoo sen silmät ja laittoi se Ja äh, tämä suruöidöhän menee sinne, niinku, otti se otettiin lähikuva hänen Ja, siis, kasvus, niin tää ja hänelle sanottiin, että, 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 nyt se näyt, että sä oot kommunisti, ja me vittu kuuluu ja action. Mm. Joo, ja sitten tämä suruöidö menee aivan tiloihin, se, se, saa niinku paniikkikohtauksen, hermoromahduksen tässä mm. ja Kuola, kuola valuu suusta, ja, ja kyynileet valuu ihan ymmärrettävästi ja on aivan, aivan paskana paskana sitten tästä. tästä. Tämä jäi kyllä hyvin jotenkin, jotenkin mieleen tämä, tämä suruono äh, kohtaus, kohtaus tässä, mutta joo. Juu. Niin sitten näitä alkaa, kun nämä tosiaan sinne on nyt rahdattu se Adi ja sitten on Anvar ja sitten on Herman ja sitten oli tämä joku tämä, mikä se se lehessä työskennellyt hmm. Kyrsä oli, joka sanoi, että ei tiennyt, en tiennyt mitään tällaisista. Me olin vaan täällä lehessä töissä ja mikä se jätkä nyt, Souduan Siregar oli mm. hänen nimes, anteeksi, niin hänhän siinä sanoi ihan pokkana, kun hän on täällä nyt näyttelemässä näiden kanssa, niin hän sanoi ihan pokkana, että eihän hän mitään tiedä nyt tällaista. Eikö se ollut sillä tyyliin sen lehden niin kuin, tilojen niitä, jossa siellä yläkerrassa niinku just porukkaa? Mm. Eikö ollut, se ollut samassa rakennuksessa, että siellä oli niin kuin, lahdettu mm. porukkaa, mutta hän, hän oli silleen, että pff, hän ei kyllä mitään tiennyt, että, ja sitten silleen, että paskapitut, tämä sun pomo, tämä Ibrahim Sinik, yep. niin se vittu näitä houkuttelin sinne ja työhaastattelit niitä ja sitten murhattelin sen jälkeen se mitään tien. Tää ihan pokkana sanoo tää Juu. tyyppi, mä tälle... Ei, ei, ei mun mitään tälle. Häh, Onko tällaista tapahtunut ne. siellä? Ei sit tää silleen näin. Kommuni, murha, Mik... siis hei, Anvar, mitä? Joo, joo, ja sitten niin äh, niinku, juu, niin tota, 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 Tämä, niin, niin, tämä elokuvahan sitten tosiaan niin kuin, julkistuksen jälkeen niin toi esille näitä niin epäkohtia. Mm. Just, että nämä edelleen nämä fucking gangsterit, nämä vitu niljakkaat kyrsät, niin, mm. uh, että ne uhkailee. Ha hakee niin klassista gangsterin suojelurahaa muun mm. muassa niin tällä nää, kiinalaiskortteleissa näitä Me. yrittäjiltä. Eli uhkailee toisena niitä, että, että, että vittu, rahaa hyvään tarkoitukseen Juh. tai tapahtuu kummia ja tavallaan näihin epäkohti, niin äh, tai epäkohtia tuotiin julki, että hei, edelle, 2000, nyt ollaan kysytty 2010-luvulle dokumentin ilmestymisen aika mutta näitä on niinku edelleen ongelmia ja kerrottiin vähän historiasta, niin minusta indonesia hallinto oli vaan sanonut, että tämä on ihan propaganda, ei tämä pidä paikkansa, antaa valheellista, valheellista, historian kuvaa, tuota, ei, ei pidä paikkansa. Niin, ja tähän vaikuttaa just se, mikä teille ylhäällä, että siis tämän ö, Pankasilaa just tämän puolimilitaarisen mm. paskaorganisaatioon, missä on kolme miljoonaa jäsentä, niin ö, tosi niin monet korkearuiset hallituksen virkamiehet siis johtaa tällaisia niin kuin tämän ryhmittämään tämmöisiä osastoja vähän, niin kuin, mikä mahdollistaa just sen, että sitä tietoa vääristellään vituusti, sitten siinä on ihan helvetisti, sillä on korruptio, kaikki vaalit manipuloijaan, ja sitten, että ne sit ansaitsee niitä tuloja tosi eri keinoin tähän heidän organisaatioon, muun muassa just niin kuin rikollisella toiminnolla, uhkapeleillä ja hummeitten salakuljetuksella ja just tällä, että kiristetään rahaa ja vastaavaa. Joku tämä niin iso organisaatio, mikä on osittain ollut täysin takana tässä kansanmurhassa silloin ja mikä on pitänyt tätä niin kuin valtaa yllä ja ihmiset pelkää vittu ja niitä aivopestää vastaavaa, niin siihen on aika hankala niin kuin puuttuu. Joo, joo. Ja tässä tosiaan, kun ehkä nyt olette huomannut, kun ollaan läpi, läpi ystä, että ei mene mitenkään sille Fiksut. Myös tämä dokumentti hyppii silleen kyllä niin mm. ajassa, koska välillä Anvarilla on paljon tummempi tukka ja välillä on ihan harmaa, harmaa niin matua, koska kuuden vuoden ajan kuvattiin. Niin Myös nyt kanssa tässä. tässä loppupuolella elokuva tulee niin kuin, niin kolme siinä mielessä niin tärkeintä, tärkeintä mm. kohtaa, mitkä tavallaan ajaa toisen asian toiseen ja kolmanteen mihin elokuvaista oikeastaan niin päättyykin. Eli ensi, ensimmäinen on, kun nämä on siellä kylässä ja, ja tuota, nämä niitä naisia ja lapsia tukiduttaa siellä ja, ja sitten... Niin siellä elokuvakohtauksessa. Niin elokuvakohtauksessa, niin nämä esittää Juu. taas, mitä ne on tehnyt silloin. Eli tänne on, tultu, nämä on mennyt tänne viidakkoon ja sinne on tullut naisia ja lapsia, ja siellä niitä kidutetaan ja ihan hirveitä, hirveitä tehdään heille oikeita lapsia. Siis ne, oli siellä aika tiloissa osa se yksikin nainen, niin se passasiko ihan pihalle jotenkin ja meno niin. menee aika, meni aika, meni aika diipiksi, että se kylä poltetaan ja näin poispäin. Eikö se tähän kyseisen kohtaakseen muuten ihan elokuva-alussa lähde kyselemään niitä tyyppejä? Hei, ketkä haluaa tulla kuin niinku, Niin. Niin kuin niin, niin kyllähän ne saisi sinne elokuva. No ihan niin. sama. Yep. Joo, mutta joo, niin sitten siinä taas kuvaataan Anvaria totta kai, koska hän on tämän menen niin sanottu päähahmo. Niin Anvar siinä sitten jotenkin on vähän siellä niinku taustalla ja vähän silleen huuli, huulipyörän homoillisena siellä niinku kuin Ja on vähän silleen, että mitäs, mitäs. Ja hän sitten sanoo, että jotenkin, että... Et, koki, kun jotenkin hän sinne sanoi, että et, eikö hän te, te, tässä tule tässä polttavissa kohtauksessa, hän sanoi sen, että et, koki, kun nämä ihmiset tällaisia tunteita, mitä me nyt koen niin kuin ei, tässä. Ei, että ei, mit... Niin. kun se oli siinä, kun niitä oli just tämä naisen että sanoi, että kun hän näki näiden naisten ja lasten ilmeet, mm. niin hän niin mietti, että, että oliko se tosissaan niin tällaista tämä meininki. Ja että siinä mm. tuli se, että se alkoi niinku oikeasti kelaamaan sitä. Ja Joo. sitten, no sitten tämä seuraava, mistä Saku puhuu on varmaan se, että kun mennään seuraavaan kohtauksen. tässä Niin EMATLAS. ollaan tälläkin täällä Anvaron Anvaro pääosassa joo, totta, totta. ja hän esittää ö, tämmöistä ihmistä, jota kidutetaan tämmöisessä kuulustelutilanteessa. Ja hänelle laitetaan, Jou. niin kuin ollaan aikaisemminkin nähty, niin kuin ne on tehnyt silloin, että silmät peitetään ja sitten se vituun rautalankan kaula ympärille. Ja sitten sitä niin kuin, niin kuin kuulustellaan ja sitten kidutetaan ja, sit se ja sitten se tapetaan. Niin sitten tätä kohtausta tehtiin ja sitten... Anvar alkaa helluttaa kättä siinä ja sitten tämä Herman, joka siinä näytteli toista osaa, niin sanoi, että ootko kunnossa? Ja sitten Anvar mm. ottaa se silmälaput vittuun ja kat huuetta ja sitten Anvar sanoo, että me ei pysty tätä enää tekemään uudelleen. Mm. Ja sitten se vittu on se saatanaa kollo kova pää. Siinä se sitten on tälleen, että hän oikeasti niin kuin, ö, koki tämmöisen kauhun ja saa niinku vähän paniikkikohtauksia siinä, sillä, että koki tämän niinku kauhuhetken ja sitten pohtii vittu siinä, että kokiko ne ihmiset, jotka me tapoin, niin tällaista, Jou. että kokiko ne myös niinku tällaista. Jou. Ja me, varmaan, oliko se tämä niinku Joshua vai kuka sieltä kameran takaa niinku sanoi, Joshua, että, mä joo, sanoa, että, joo. Että, että, niin, että no siitä tiedät, että sä oot elokuvassa, mutta ne ihmiset silloin, niin ne ties sen, että ne kuolee. <laughs> että mietin vittu sitä, se oli mielestäni ihan joo. vitun hyvä piikki siihen väliin, sille, että se koetat ymmärtää, se varmaan jollain tavalla koetat tässäkin niin kuin silleen, öö, joo, varmasti sinne tulee semmoinen niin katumuksen kautta, mutta myös jotenkin semmoinen, että olen nyt tuntenut, mitä he tunsivat, niin ehkä nyt pääsen pälkähästä sitten tyyppistä silleen, jotenkin. Siinä on semmoista hirveätä kampailua, niin sille just näin, että se Anvarin pääsee ja just että se sitten joo. se on silleen, että kokiko ne oikeasti tämmöistä ne ihmiset? Joo, ja hän, niinku, hän sitten myös hyväksyttää tätä toimintaa tavallaan. Niin just hän parikin otti sitten se aikana mm. sanoa siitä, että, että kun hän, nyt nämä kuvataan tietenkin, ja nämä tuovat niinku ilmi, että mm. mitä on tapahtunut, ja kun nää, nää, niinku, hän kertoo näistä asioista, niin hän tavallaan saa vähän niin kuin anteeksi antoa, anto, niin näistä asioista sen, sen avulla. Hän myös sille niin kuin, hyväksyttää, hyväksyttää näitä, näitä, toimia. Mutta joo, nyt ollaan, niin joo, me, sori, sorry, me sekoitin, sekoitin näitä, näitä kahta, kahta, keskellä, mutta joo, nyt on nämä kaksi, sitten oikeastaan tämä niin kuin ihan elokuva viimeinen, viimeinen kohtaus, eli me palataan taas tänne, tänne parve, parveke missä on elokuva ihan alkupuolella käyty, eli missä oli tämä helvetin metallilanka, ja se, se otti siihen tulpaan, ja sitten porukkaa kidotettiin sinne, nyt palataan sinne, ja, ja, tuota, Anvar, Anvar sinne niin kuin, alkaa niin kuin vähän prosessoimaan tätä. Nyt on mennyt jo aika syviin, syviin, vesiin niin tässä. Ja me sanoin ihan kärkeä, että... Me, niin, sanon niin Ei sano myös, että hieman tässä aikaisemmin niin Anvar itki myös, kun hän niin kuin muistelin näitä juttuja, tai katso, se katsoi jonkun pätkän, katsoiko se just sen tämän haastattelutilanteen niin tai jotain tämmöistä, mutta sitten se niin kuin alkoi itkeä siinä kun hän oli silleen, että, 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 hän, ja, hän ei, Joshua, että, hän, ei, Joshua, hän ei halua, että, että, tuleeko nämä asiat nyt niin kummittele häntä, että hän ei, hän ei, halua, ei pysty siihen, että nämä, nyt niin kuin, nämä asiat niin avautuu hänen päässä. Että. Joo, ja eikö ollut tämä sama kohtaus, missä hän pyyti, pyyti niitä sen lapsen lapsia Tulkaa katsomaan, kaksi kun ukkia kidutetaan, vittu. Joo, tulkka, vittu hei, vittua. Se, se, se sanoi, niin kunhan silleen oli suomennettu, että tulkaa katsomaan, kun uki, ukin pää niin hajotetaan. Ne. Niin. Se sanoi, sitten se pyyti ne vitu lapset, ne oli kymmenen vuotta pentuja. Ne lapsetkin oli kyllä vähän silleen, anteeksi, vaan, mutta puoliksi hirviöitä, se toinenkin oli katkustu tai ankalta sen jalaan. Ihan vittu. Niin oli, vittu. Vittu, siis... vittu menee, menee, hirviögeenit. Niin, niin vittu. Siis jos se oli pieni ankan poika, se oli murtanut sen jalaa ja sitten vittu härkiä ja vittu. Niin Vitutti. teki meille sitä säärestä kiinni ja kiskosta niin vitun pitkälle pusikkaa se kun pystyy. Vittu, että Joo. alkoi ärsyttää. Joo, no, no, mutta sitten Anvar tosiaan kutsuu niin kuin heidät, nämä pojat sitten katsomaan siinä, istu, vähän ukisylliä ja heiluttaa tälleen. Heiluttaa jalkaa. Pikkupoikana jalkaa. Kyllä, niin tuota, ne katsoo sitten siinä siinä näitä kohtauksia. Mutta joo, niin tässä, tässä sitten tullut tämä, kun Arvara mm. myös siinä. Mutta joo, niin sitten päästään tänne tosiaan tämä ihan elokuvan lopussa, mitä olin tässä äsken selittämässä, niin Arvara rupeaa sitten niinku prosessoimaan siinä ja, ja tuota, käy näitä keloja, keloja, filmikeloja sinne läpi. Niin tuota, Terveys. ja sitten siinä ihan hirveä äh, pitkästä aikaa tuli semmoinen niinku ääni, mikä silleen vittu tuntui pahalta. että en halunnut jotenkin kuulla sitä. Ei ole ihan vituun pitkä auto sitä rupee kakoomaan siinä. Ja, e, e, tuliko sitä vähän, jos se ei tullut niinku pitkään syl sylkeä, niin ainakin semmoinen puoli pitkä sylki tuli sieltä niinku vähin, vähintään. Me katsoin se. sen ja sitten... Pysäytyskuva katoin, että tuliko... Niin, katoin, että ja katso, että ei oo buklu. Mutta ei, jos, voi, ei tuli se, vittu. tuli se, kun se katteli sille ympärille, se oli sille vähän tilossa just sille, että ei vittu, mitä tuli tehty tyyppistä. Mm. Sitten tuli se eka kakomiskohtaus, kun se... Brrr, brrr, ja sit sinne, ei ei, sit... se kuulet, <tosti> <tosti> sitten se syllykkää sinne vittu. Ei, ei aika hyvin, tuolta se kuulostaa ihan <tosti> vittu <tosti> hirve. Joo, sitten se, <tosti> <tosti> sitten se, <tosti> tota, se puhuu sinä jotta ja näin. Ja sitten se alkoi uudelleen, mutta mm. I call bullshit. Mie sanon, mie sanon, että Anwar lypsi siinä vielä niin kuin mm. silleen ylimääräisesti itselle, että semmoista, että katso kuinka kadun, saan anteeksi nyt kaiken, koska siltä ei lentänyt vittu Ei lentänytkään, ei lentänytkään, se on mahdollista, koska mä olin sanomassa tuossa aiemmin, että mulle tuli tietysti, että se oli pienen pieni tunne, että me ei vähän niin kuin sääli anvaria, mutta sitten me palasin niin kuin miksi todellisuuteen, että no, tämä jäbä on murhannut tuhat ihmistä siellä 60-luvulla, niin Jeetä. me ei jotenkin jaksa, mutta siis mahdollista, että hän niin kuin keräs, keräs kyllä sitä sitä sääliä. Joo tähän sitten niin kuin aika pitkälti elokuva elokuva päättyy kun Anvari An tämä matka, matka jatkuu siitä. Mutta sitä oli hirveän ääni mutta hirveän näky tässä elokuvassa oli vittu ihan random kuvaa Mä en tiedä, olikohan sulla juuri tässä siinä lyhyemmässä versiossa, tässä kahden tunnin 40 minuutin versiossa, mikä itse katsoi mm. sinne asti, vaan sinne asti niin siinä oli kaiken näköisiä kuvia. Muun muassa se, kun Herman pesi hampaat. Oliko sulla tällaista? Ei. Näetkö? Eikö? No sä oot menettänyt paljon. Siinä on vaan sellainen kuva, missä Herman vittu vaan örisee tälleen. Sillä on sellainen hermanista, että että, että hänellä on sellainen kuivausrumpu tuossa keskivartalon kohdalla. Keskikäharrakeinti. Iso iso aha joo, on, on. Niin hän sinä vittu örisee vaan sille pesee hampaat, että se vittu hammastahna vaan tippuu hänelle niinku paljalle yläruumille ja siinä vittu, ihan vittu monen määrä tässä leuvalle ja siinä niinku siinä tuota mahalla. Mulla tuli taas semmonen niinku hänkite Christmas Poopin joulukakkaa pähkinä paska fiilisti, siinä silleen. Ja, ja sitten ja tuli. Ja sitten, että työnnet örkimälleen sinun sorvet. Vähän sellainen samanlainen fiilis. Mulla se, että älä vittu, koska nyt tuli myös itse, että vähän meidät meen, mennä sitten tästä hampaa. mulla on valuu kanssa. Niin kuin, ei nyt silleen, että mulla sinne. sinne rinn, Rinnuksille vähän. Mutta sitten me tietenkin näin itteni niin sinne sille kymmenen vuoden päästä, kun mulla on sellainen samanlainen kuivausrumpu. Että mulla on valuu vaan tästä ja tippuu mun kuivausrungulle. Rungulle rungulle, rungulle. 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 Kuivausrungulle tippuu. Ja sitten, se tietysti, että me on tää, tää tämmönen, uh. wooh, kurlaa, hampaita niin, En muuten, muute. kuka kurlaa vittu? Me, me, me kurlan, että me lähtee miks? kurkkukin puhutaan. Tämä Tää kurlas tää, tää herman sen jälkeen ihan vituun ällöttävä. Siis me ei että vittu mun pitää lopettaa kurlaaminen. Me ei halua vittu, vittu herman. <laughs> Mitä niin, mä oon sanonut vittu. sulle kaikki vuodet, kun me ollaan ollut ystäviä? Lopeta se. Sillä ei ole mitään funktioa sillä kurlamisella. Mutta siis se puhistaa mun kurkkuun. Lähtee Eikä vittu puhistaa. liikenteeseen sieltä, mitä me on kurrat pitkin päivää. No niin, se sellaista. Mutta joo, se missä sitten tämä. Mutta tämä oli tämä elokuva hirveän kohta. Me sanoin että tuossa paremmalle puoliskolle, joka ei, ei kattonut dokumenttia mun kanssa. Mutta tämä on kohta sinne vilkas sitten. Olin silleen, että vittu, miten hyvä oloinen leffa. Sitten mä kyllä. Joo, no mutta hei, Joo. Si siinä uh, The Act of Killing, ihan hirveitä aiheita käsittelyä, dokkari, hirveitä ihmisiä, hirveitä kohtaloita, kaikkea. Elokuvatasissa ei näytä mitään semmoista brutaalia sisältöä, paitsi silleen... Uh, niin kuin lavastettuna just tässä heidän elokuvassaan tai näin, niin siinä mielessä turvallinen kattoo, mutta on aika painostava ö, aihe ja tähän kun syventyy, niin ei helpota ja tietää, tai kun tiedostaa vielä se, että siellä se tilanne on aika huono edelleen, niin tota, on, on painava ja raskas, mutta ö, siinä oli vähän meidän mietteitä ja juttuja tästä Dokkerista, Nyt me mennään arvosteluun ja otetaan Jukka ääneen ja Sakula sormi pystyssä. Ha ihan nopeasti, tämä elokuva on niinku julista, kansihaa siis mm. hieno. Ki- huomioon, että se kala, eh. kun oli se, se musiikalikohtaus. Ai kun joo, joo, kala, joo. Se Mikä, se se, se, mikä se, kala on? Mä piti siitä niinku katso, mikä helvetti se on, koska se oli siistin näköinen, semmoinen jättimäinen ja, ja, ja oli kala, se, että joka mollotti sua. Niin, alka. ja sitten sieltä tuli niitä tanssioita ja he tanssivat hyvin tämmöistä niinku, semmoista jenkkiä, mitä se on? rivi, ei, ei rivitanssi, ei, se on sitten Don't break my heart, eikä, se ole niinku Broadway, vaan se, se, mitä se on se, se mitä sanoo nyt vittu minulle se, että naiset vähän pukeessa vaatteessa tanssii ja ne ottaa vaatteita pois sille, mitä jos, jos, joskus pin up, joku tämmönen vittu. Aa, joku jaa, jo. en mä tiedä, se nyt varmaan väärin, mutta sen tyyppistä. Ja sitten sinne se Herman on vieressä sille, että oo, oh, tästä minä tykkään, vähän silmäkarkkia ja näin. Ja minulle tuli siitä semmoinen mielikuva, että se on vähän niinku just se tarra, mitä Liimataan tämän kaiken kauhean historian päälle, että tämmöistä me näytetään, niin kuin, tiedätkö? Mm. Tämä näkyy ulospäin, että siinä kuvataan, että hieno tanssi hienossa maisemissa ja hymyilee ja kaikki vitu hyvin. Tämmöinen on. Tällaista tuli. Joo, mä nyt tässä niinku samalla sitä. The film School Rejectsilla on tämmöinen, the 22 things we learned from the act of killing commentary. The big fish scene. Big fish scene in the film on and on the poster slash DVD cover was a seafood restaurant until 1997 when it closed due to the Asian economic crisis. Eli se on ollut vittu vielä 97 vuonna niin kalaa ravintola. Se kala. Se oli hieno. Se oli hieno. Se niin, kalaa mollotti suoraan yeah. siinä. Se on siistin näköinen. Kattokaa, kuulkatkaa nyt tässä samalla, niin Act of Killing posteri, niin siitä näkyy, siinä näkyy se iso kala. Mutta joo, mennäänhän tuota arvosteluosioon ja kuunnellaan, mitä me ja Jukka kertoo. Jeps. No kun on tässä jotenkin, tai kun, kun mitä me sanoin, kun ni niin ei tässä... Mikä vittu siinä meni? Käänsi päätä ihan, kun se varjo oli niin vitun massiivinen. Ihan joku helvetin jättämäinen lintu meni siinä. Mitä vittua? Tuo me on pakko laittaa jakso. Et Mien kyllä jätä. Et on jätä. pakko tuon sun, ei kun reaktio, se ei näe. Näit se, näit se varjo, niin oli jotenkin ihan... Jännitti, jännitti niin paljon, että tuli jännä pierokin sieltä. Mutta niin, niin... Uhuh, noni, äh, nyt mennään arvosteluosioon. Me otetaan tästä Rotten Tomadossi alkuun ja Saku sitten IMDP sitten otetaan meidän suosittelija Jukka ääneen. Rotten Fresh Certified. Kriitikot 96 pinnaa sadasta, 163 kriitikkoa. Tämä on siis kriitikoiden rakastama dokumentti. Katsojat Kyllä. vähän alle, 25 pinnaa sadasta, reilu 10 keilaa oli siellä sitten arvosteluita. Ja minä luin jostain, että tämä on 2014 valittu joku top jollekin listalle niin kuin tärkeimmät elokuvat katsoa, tai joku tämmöinen, siinä oli vitumata kriitikkoa ympäri maailmaa niin kuin osallistunut tähän äänestykseen. Niin, okay. Joo, tämmöisen luin. Entäs sitten IFDP? Joo, anteeksi, kun me kävin katsomaan näitä, niin kuin, ää, näitä mä elokuvan voittamia palkintoja, niin on, kyllä, on ollut ehdokkana kyllä, kyllä monessa, monessa ja voittanutkin siis tiety, tietysti, että on niin kuin, ollut kritikoiden, kriitikoiden tuota, ylistämä elokuva ihan tosissaan. Mutta joo, siis tuota IMDb:ssä puolestaan sitten, eli Internet Movie Database, on kyllä kovat arvosanat. 8.2 kautta 10 on täällä niinku käyttäjä antama. 41 000 käyttäjää kuitenkin on käynyt arvioimassa, mikä on dokumentinen musta aika jees määrä. Oh. Yli 40 keilaa käynyt, käynyt antamassa äärisessä siellä. Ja sitten Metascoreissa hypätään vielä. Paljon se oli, mitä oli kriitikot antanut Rotterissa? 96. Täällä Täällä ihan päästä samaa. Metascore Jön äh, perustuu 34 arvioon Metacritic.com-sivuston kautta otettu, oli 92 sadasta. The Guardianin Peter Bradshaw, Variety Peter De Bruce, playlisti Jessica Kiang, Village Voice, Nick Schrager antanut sata pinnaa, Indivari Eric Cole 91, New York Magazine Vulture toisena David Edesti 90, ja Slant Magazine Andrew Schenker 88, on kyllä 92 sadasta metaskoria 8.2 kautta 10 arvosana IMDBllä. Hyvät, hyvät arvosanat on kyllä tärkeä, on, on aihe. Oh. Ja no me kerrotaan meidän ajatuksia kohta, mutta tota, mitäpäs tuumaa meidän, meidän tota elokuva suosittelee, eli Jukka, ja mitä hän antaa tälle elokuvalle? No niin, lähettäisiin kuuntelemaan. Jännittäähän, kun ei ole kuullut Jukka jutteita, niin mitä se Todella tuntii. absurdi heti ensimetrien tapoilla leukailusta. Tanssiin aina sinne loppuun, missä ne satojen murhattujen kommarien sielut hyökkää Kongon kimppuun ja selkeästi perseen kautta iskien. Ja sieltä hieman palleaa paukuttaen suun kautta pihalle kiertellä pyrkien. Tässä on todella huimia hahmoja, kuten itse rakastuin ainakin tähän Hermanniin, joka tässä kidutuskohtauksessa yllättää heti alusta alkaen pukeutumalla johonkin Bollywood-asuihin ja mässäilemällä niillä kohtauksilla todella mehukkaasti. Ja tämä on niinku elokuva siitä, että miehet tekee kyllä useimmiten mitä tahansa muuta, kun menee terapeutille keskustelemaan traumoistaan. Ja yksi näistä teurosta ja frendeistä vähän koittaa sitä siinä suositella, että kävelisit nyt vähän kokeilemassa, että ei me nyt ihan oikein ole tehty tässä hommien kanssa, että mm pahoja synkkiä asioita on päät Tässä pätkässä todellisuus todella kohtaa kauhun silmästä silmään. Tämä on hyvin häiritsevä, surrealistinen, täysin käsittämätön kokemus. Ihan niin kuin kirottua peiliä, jota ei saa. Ei saa missään nimessä katsoa, mutta on vaan pakko töllöttää aivan kuin joku MTVn hullu kokeellinen tosi TV-formaatti, <tos> jonka tuottajana toimisi itse herra Perkeles. Ja arvosanaksi annan tänne 68 ja yksi kolmasosa 72 ja puolesta pisteestä. <coughs> <laughs> Okei. <Okay. laughs> aika, kova, okay, aika kova arvosana. Mikä se top oli? Oliko 70 ja puolesta, se oli? Vai Eiku mitä se, se oli? 72 taisi olla. 72, jo. 72 joo. Mutta Respekt, kova, kova arvosana kyllä. Siis, niin kuin ja Jukka. Jukalla on sananparsi hallussa. On kyllä. Voisi ta, taas kun kuulin Jukka, Jukka puhuvan, niin voisi toivoa, että olisipa Jukka. Aika monta kertaa, kun on. näitä meidän suosittuja tai muita, ketä ollaan saatu äänellä tähän niin, huumaan, niin aina sitten käy Aina miettä, yllättää. Että, olispa, Teillä olispa on hienoja tämä tämä. ääniä. On kyllä. Kiitos, tätä. kiitos, Jukka. Tota, näistä oli, oli, fiksuja, fiksuja hyviä keloja, mutta kyllä. mitäs, mitäs tota, filmi kelailee, niin Juuso Vuikku. No, me sanon ei ollut minun suosikkidokkari, ei mennyt silleen minun dokkareiden kärkeen. Olen muutenkin katsonut aika vähän, mutta öö, öö, niin kun tämä oli aiheelta niin saatana painostava ja ahistava. Ja sitten just tämä niin kun, tiedätkö, kun esimerkiksi vuosi sitten syksyllä meidän dokkari, mm. kauden pakollinen dokkari taisi olla Ikarus, tämä pyörähomma. Joo, missä Valtteri tiputteli sitten vähän vähän tota faktoja tarvitsen. Vittu, täristää. älä vittu mene siihen, kun me siihen ollut menossa senkin saasta. Vaan, <coughs> Et, niin, tietenkään. Sitä, niin. että se oli dokumentti semmoinen, siitä mä tykkäsin niinku tosi tosi paljon. Se oli mm. niinku, jotenkin me sille sytyi niin hirveästi. Tämä on, niinku, vaikka siinäkin oli vakavia aiheita, tämmöistä hallinnollista sortoa ja tietysti, tämmöistä korruptio siinä niinku oli, mutta tässä se on sillä levelillä, kun se on tämmöisellä, niin kuin, me puhutaan kansanmurhasta, me mm, nähdään mm. näitä ihmisiä, jotka on tehnyt näitä asioita, Me nähdään ylpeleviä ihmisiä näiden asioiden tiimoilta. Ja, et, niin kuin, vaikka tässä ei nimenomaan ehkä näe sitä, niin kuin, ja se on hyvä asia. Myös, tämä, tämä ei, kaivannut sitä se vakuuttelua, että sanotaan, että joo, tässä, tässä me kuristi näitä ihmisiä, ja sitten siinä olisi ollut joku vitun kuva siitä, niin onneksi ei ollut. Sitä, mm. sitä olisi ollut vielä enemmän paha olla, mutta niin kuin, tämä ahisti. Ahisti silleen, että meidän, niin kuin, tämä ei ollut kiva katso, katselukokemus. Et totta kai niin tärkeä aihe nostaa esille ja ihmisten nähdä ehdottomasti, mutta tämä ei ollut mukavaa elokuvaa katsoa. Ja tämä oli helvetin pitkä, vaikka me katsoin vielä sen lyhyen, eli tämä on kahden tunnin versio. Mutta et varmaan jos haluaisi sen parhaan kokemuksen, niin katso se 2 tuntia 40 minuuttia, mutta ei tiedä, olisiko minusta ollut siihen. Ö, mutta ö, tässä on tosi hieno tämä, miten tämä on rakennettu tämä dokkari. Tämä alkaa sieltä murhaa terassilta Tämä päättyy sinne mm. eri, siellä on vähän niin kuin eri ihminen, silleen, kun tämä, tätä Anvaria seurataan. Nähdään näitä niin eri, eri, näkökulmia tää uhrin puolesta, mikä on ihan vitun raastavaa. Sitten nähdään näiden, jotka on tehnyt näitä hirmutekoja. Siellä on vähän katumusta, jolla ei ollenkaan. Ja jotenkin sellaisia mielenkiintoisia asetteluita Ja sitten tämä just niin myös tämä hallinnollinen puoli sitten, että minkälaista mm. jengiä siellä on ja miten se homma pelaa. Ja niin kun, se on itselle tosi tuntematonta. Me on ole ikinä perehtynyt Jou. tähän. Me, en, me on, me, on, me yleissivistys on ihan perseestä. Niin kun, no oli esimerkki tässä, mutta en, en, mene siihen, mutta silleen, että minun piti sanoa kaksi maan osaa, niin minä sanoin Britannia ja Belgia. Vittu, minä on tyymä. Hei, me me opi, opin tämän tuota, että se oli, se oli töhö, kun tuota, kuulin, että, että leffut, jotka on mainittu Suomen kuunnelluissa tuota, niin Joo. sieltä me sitten opin myös, että se oli vähän mokailu. Mutta no, minä että on nuo kelle vaan. Eikö sinun, tuota, vähän kuitenkin yrittänyt, yrittänyt, yrittänyt tuota, puolustaa ja suojella sinä, että se oli huono yhteys, että vissiin kuullut, kuullut kysymystä. Onko se totta? Joo, on, on. Kaikki no niin, Se, no niin, se ei kuullut kysymystä. Mutta, sit, mutta kyllä me myös ole ihan vittu tyhmä, mutta tämmöistä. Mutta Mut niin. ei, niin. koulussa, ei, ei ole koulussa, ei koulussa, niin kuin, tai se tavallaan joo, se voi itse tutkia asioita, mutta ei näe, ei ole sellaisia asioita ainakaan mitä Jeep. me olet tuolla niin ala-yläasteen historian tunnella, niin, niin tuota, käy Ei, Ei, ehkä me ei Hirveä usein niin kuin, ajaudu sille, että, no mit, että jaa, Indonesia 60-luvulla, että katsotaan, mikä homma tämä on. Niin mutta oli tosi siivistävä niin myös Juu. se, että tässä oli, tuli tosi paljon tietoa ja mitä piti sisäistä, mikä oli vähän raskasta, mutta sitten myös, että tässä niin kuin, oppi tosi paljon, mikä oli niin kuin, hyvä ja huono juttu. Öö, ei, ei tosissaan ollut ihan niin minun palaa kakkua. Me en usko, että me tuun tätä dokkaria enää niin kuin, katsomaan tää kertaa. Riitti kiitti. Öö, me annan tälle. Me annan 6.7 10. Tämä oli hyvä dokkari, tärkeä dokkari, mutta ihan hirveä dokkari. Öö, joo, kyllä. Jota, oli vähän sama, mitä Jukka sanoi sillä alussa, että pitää olla katselulistalla. Mulla on ollut tosi, tosi kauan, kauan me sitä tota, Jukalet sanoinkin, että hei, tää oli hyvä kun nostit, koska me on pitänyt pitkään tää kattoa nyt tämä oli, oli äänes pakko kattoa, mutta mä olin kyllä mm. myös sitten ihan iloinen, että, että sain, sain nyt sitten tämän kattoa. oli hyvä syy, kun tehtiin tästä leffotutka jaksoa, ja me jos sanoit juuri siitä, että saiko parhaan kokemuksen, kattoa 2 tuntia 40 minuuttia, niin me ei osaa siitä sanoa, kun mennä Versi, kyllä, sen selvitys missä sitten, <laughs> mutta niinku, äh, ehkä sitten sen, niin tämän aiheen, niin tässä todella käsitytään, että aika vitsin synkkiin vesi mennään, ja sitten sen takia, kun tämä oli 2 tuntia 40 minuuttia pitkä tämä versio, mikä me katoin, niin me uskallan väittää, että tämä saattaa ehkä olla, jos nyt jätetään Gemini Man ja Birth of Prey, pitää aina tirvastaa niin huomioimatta, niin, niin silleen leffot, jotka niin historian, niin raskain katselukokemus. Niin silleen, mm. niin silleen ihan... Tämä on eri takia, raskas. Tämä, Kyllä, että tämä oli oikeasti yli kaksi puoli tuntia pitkä, pitkä dokumentti, missä piti sille vielä aika hyvin niinku keskittyä, koska puhutaan, niinku, he puhuu omalla äidinkielellä totta kai. Mm. Paljon ja silloin tälle tulee vain jotain englanninkielisiä sanoja, mutta tavallaan, että jos haluaisi pysyä kartalla, että mistä puhutaan, mikä on homman nimi, niin piti oikeasti seurata, Juh. että se, ei voinut, silleen, se fokus ei voinut karata, kun se verran pitkä. Ja sitten oikeasti, kun tässä ei, niin kuin, ehkä nyt olet kun tätä jaksoa kuunnellut, hyvä kuuntelija senä, niin huomasi, että me ihan hirveästi niin kuin, on monnia heitetty, miten normaalisti tässä niin kuin Juusun kanssa jaksoa aikana, aikana heitää. Silloin jotain tämmöisiä pikkuhassutteleja oli, mutta mm. ei tästä oikein irronnut sille niin mitään semmoisia Eikä, Ja me tiedän, elämä ei ole sitä, ei me aina tanssita kukkani mm. tuota, mukit kädessä ja elämä on ihanaa ja linnut laulaa ja näin poispäin. Mutta niin kuin, et kun ehkä olisi Vähän, tiedätkö, jotain semmoista keveyttä? Kuitenkin kai. Ei, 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 ei tämä aihe anna siihen niinku raameja, mutta niinku, tiedätkö tavallaan, että kun menet yritteli niin. että miksi tämä oli niin raskas, siis... raskas kokemus. Siis hyvä, hyvä dokumentti ehdottomasti niinku, ter tosi tärkeästä aiheesta. Mm. Kuten Juusikin sanoi, että opet, opettavainen, en, en itsekään tiennyt ihan he, mit, mitään Indonesian niinku, kommunistien kansanmurhasta murhasta, mutta nyt me on siitä mielessä niin iloinen, että vähän, vähän tiesi. Oletko sinä siis sanomassa jotakin? Joo, me vain että meidänkin siinä niin kuin dokkari vähän niin kuin metsästi semmoisia, että onko tässä niin kuin semmoista kepeyttä missään tai sille tosi vaikea niin. varmaan siihen tehdä, eikä sitä varmaan haluttukaan, mutta mm. yksi kohta, missä me oli sille, että mikä oli niin semmoinen vähän niin kuin kaiken tämän hirveyden ulkopuolella, mikä oli semmoinen hauska mm. ö, inhimillinen sekoilu, oli se, kun tämä Herman ilmoitti itse sen niin kuin ehdolle näissä vaaleissa. Sitten sit ne ajoi sillä autolla ja sen piti sanoa sitä niin kuin omaa sanomaansa. Ja se ei vittu muistanut niin kuin kahta sanaa enempää Se aloitti olen hermakot... Sitten se aina, mitä piti sanoa? Sitten se kuski aina sille, että joo ja minä olen täällä se piti, asioiden, sano, se, piti se piti sanoa se oman nimensä ja mitä puolue tähän Joo, edosta, ja meni, meni, varmaan neljä kertaa päin persettä. Niin se oli silleen, että, että onko tämä sellainen niin kuin pieni hengähdys niin kuin tässä kaikessa, no kun näki sitä sekoilu, mutta en tiedä, hyvin pieni jos oli. No oli, ja sitten tavallaan en, en, en niin sääni hermanin, koska hänkin on ilmeisesti hirveyksiä tehnyt, joo. mutta sitten sekin meni kyllä heti seuraavassa kuvassa, kun tulee, että tuli kuvateksti siihen Herman makaa se kuivausrumpun kanssa siinä, sinä tuota, pelissä, oli joku oma tytär sinne veressä ja sitten sanoi tyttärelle, että, että no joo, sinun pitää jatkaa tätä hänen elämänsä, kun ei hänellä tule mitään, että tee se paremmin ja ole se paremmin. Ja sitten siihen tuli se teksti, että vuoden 2009 parlamenttivaaleissa Herman ei yllättä mennyt läpi. Ja. Se oli arvattavissa kyllä, kun Herman hmm. sitten menee jakamaan niille kansalaisille kortteja. Jotain niin käytikortteja, tämmöisiä käyntikortteja, niin nämä kansalaiset siellä kadulla tällä mediaalissa sanoo vaan että Hermanille, että A, anta sen kortin, missä se kortti, missä vitussa se bonus on. Eli bonus, mm. eli missä, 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 ne meidän vittu raat Give me the fucking money. Yep. Give me the fucking pistols, näin sanoo nämä kansalaiset. Niin sitten Hermanilla, kun ei, oli, budjetti on vähän rajatumpi kun näillä kunnon gangsterilla, jotka te parlamenttiin ilmeisesti mm. on päässyt, niin eihän hän sitten mennyt sen läpi. Niin sekin oli vähän, että ei vittu, ei kuleeksi. Ei, <laughs> ei kuleeksi. Eikä, eikä ole syytäkään kuleeksi. Ei, ei kyllä, joo, ei, o, ole, ei olekaan, ei olekaan, joo, siis erittäin, erittäin tärkeä aihe, ja huoma, niin arvostan ää, näissä tekijöissä, tekijöissä siitä, on pakko niin nostaa hattuun niille indoneesialaisille, jotta on niin ollut tässä työryhmässä, siellä joo. on, on, siellä on niin anonymous, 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 kun... me ymmärrä, he ei halua, niin kuin, mm. että heitä ruvetaan vittu vainomaan että henkisen menette, koska tämä hallinto mietin, ilmeisesti on vähän kyseenalainen, niin. Mieti legit, nekin on niin kuin silleen, sillä riskillä, että jos ne paljastuu, mm. niin saattaa lähteä vittuun lakki. Niin. niin. mikä niin. mikä harpaus niin riski, että, ja, että haluaa, niin kuin, että ihmiset näkee tön. Kyllä, kyllä. Niin tota, to tota, niin, sille nostan kyllä niin kuin hattua, että nämä on vaivaa, vaivaa, että 2005 oli aloittanut kuvaamaan ja 2011 asti niin tätä dokumenttia väsännyt. 2012 sitten niin kuin sanoi ensi, ensi sitten ja yli miltsi laitettu, laitettu rahaa kaikkeen kiinni, kun siellä on, on käyty ja on rekonstruoitu ja oli ammattimaskeerajat selkeästi näillä näitä ä, maskeja tekemässä mm. ja, kaikkea. sille, sille nostan, nostan, kyllä hattua, mutta uh, joo, en, en tiedä tuunko Act of Killingia en nyt sano, että never stay, never, Justin Bieberi sanoi, joista muuten tuli isää tuossa tässä Niin on ollut paljon otsikossa, kun BDD on pitänyt vitu likaisia orgioita ja sitten niin, Justin Bieber on, on, ollut, on ollut Justin niin ollut, ollut sillä messissä vai miksi? Miks, me on huomannut, että Justin niin on ollut, miksi? Sen takia, että miks? Justin on ollut vissi, niin kuin, hän on ollut niin kuin uhriasemassa. Tietysti, kun hän on ollut nuori silloin, kun hän on noussut tähdeksi ja näin, niin. vissiin siinä on vähän näitä bdd juttuja ja, sitten on... on Tota, Siterattu, vittu näitä, siinäkin on kyllä jotenkin likainen niin, äi, ihan ihan niinku, samalla tavalla kuin nämä indonesialaiset et siellä. Että että se, että niin tämä Justinin lyrikot niin kolutti ja sitten siellä on ollut semmoista, että niin kuin... Piedidin koskitte sopimattavasti. Niin, uimapukualueelta. Ei vaan just semmoista, niin ku, että, että nousu tähtiin tapahtunut niin nopeasti ja sitten ohjeltiin ja manipuloittiin ja hyväksikäytettiin vitusti ja kaikkea tämmöistä. En tiedä, ihan joku niin sairas sotku siinä ja Pedidin luolta levitti 10 000 pulloa vauvaa Ja siellä on vitusti käynyt julkiksi ja jossain vitu seksiorgiossa. Ootan vaan, että ne kaikki listat julkistuu ja kaikki nämä no. oikeudenkäytimatskut. Eiköhän siellä ole tuota, meidän Hollywoodin ykkösnimi Leonardo DiCaprio. Eikö Leon, Leon, Leon on vähän taas, että Leonardo on käynnissä kaiken maan kinkireissä? Niin Joo, siellä, siellä, siellä niin, osa, siis jotain, jokaisesti, sieltä, jokaisesti. jotain, sieltä vissi on niinku jo vuotanut, keitä siellä niinku on ollut ja on vittu jengiä, onko pipoa. Ei saatana. Ihan sairasta tämmönen eliittipaska, tämmönen, tämmönen vittu elämä, että ollaan ihan koskemattomia kuin raha. Niin Kardashianit on ollut vissiin tässä jollain tavalla nimellä mukaan. Ollaan tämmöisiä vittu rikkaita koskemattomia, voi tehdä mitään vai voi hyväksyä, että ihmisiä ei tehdä ikinäkin. Vitun paskat saat tehdä oikein korttitalot kaattu ja teidän elämät ihan pilalle, haastakaa vittu. Katsotaan, mitä käy, mutta mitä mä olin selitys, kun nyt puhuin Justin Bieberistä ne say never, et kato enää. Niin, et, nii, nii, <laughs> et, niin, niin, kyllä, juu, kiitos Juusa. Joo, ne, never say never, hei Justin Bieber että en sano ikinä, että en tule nyt. Meidän että en tuu ikinä kattava varmaan tätä dokumenttia uudestaan. En perun sen, ehkä joskus, joskus mutta annan kyllä aikaa, niin kuin, että jos joskus katon, katon uudestaan tuorella, tuorella silmillä, tuorella ajatuksilla, mutta että uh, Tärkeä, tärkeä dokumentti, hienoa, että nosti näitä, näitä niin kuin, epäkohtia esille mutta että tämän niin yleisten raskauden takia niin me ei tälle mitään jäätävän kovaa arvosanaa voi antaa. Mitä me nyt huonosti oli miettinyt, miettinyt, tätä, jos totta puhutaan, niin me annan tälle 7, 8,2 kaksi pinna 72 me seitsemästi kaksi elokuvalle. Mä annan tämmöisen ja, ja nyt on kirjoissa ja kansissa Act of Killing, heitä no öis. ovat öisi. kirja on kiinni ja laitetaan kirja tonne hyllyyn. Noin, se on käsitelty nyt. Kiitos Jukalle suosituksesta, äh, dokkarisuosituksesta. Dokkareita saa Kiitos. ehdottomasti meille suositella, jos oot nähnyt jonkun, mikä on erityisen mielestä tai hyvä tai huono tai jollain tavalla, niin pistä ihmeessä meille suosituksia, niin katsotaan kyllä ihan kaikenlaisia vaan sitten viimeistään ensi kaudella. Nyt mennään kevyen aiheisiin, nimittäin on luvassa kepeämielinen osio nimeltään Elämäni elokuvina. Elämäni elokuvina. Elämäni elokuvina. Minä muuten sanon nyt, että jossain jakso, tässä on viimeksi, kun oli Elämäni elokuvina, sitten meillä tulee tuo Elämäni elokuvina, ja sitten niin tulee tuo tunnari näin. Niin se tunnari on jostain syystä tullut siihen viimeiseen, äänitiedostoa, niin sitten siinä kuuluu kuuluva vitu meidän semmoista. Niinkö? <coughs> Joo, me tiedä mitä siinä koska me ihan varma, että me laitoin ne sinne. Mut sit ne ei jotenkin tullu sinne eksportissa, niin sit kun me kuuntelin sitä, niin sit tulee elämäni elokuvi naisten. Ja, ja, ja sitten me oon vaan silleen tuhistaan vuorotelua, silleen. <coughs> oli. oli, oli muuten hyvä, kun Tani oli, oli kuullut tässä viimein Ali Romulus jakso, ja oletteko huomannut, että tuo vähän paljastuu siitä, se tee seuraava jakso aiheesta, mutta että juu, että juu. Vähän kävi juu, ja kerroin, että saatiin välitön palaute heti silloin maanantaina, eikö maanantaina aikaisin aikasi aamusta tullut perikirja, kun jakso oli mm. tullut pihalle, että se pääsi no, näitä sattuu, niitä näitä pääsin päitä, hei. Just näin. No niin, äh, kyseessä elämäni elokuvina osio, aina vierailta, suosittelijoilta, keltä vaan kysytään, että haluatko tulla tähän mukaan. Viisi kysymystä, joihin vastataan jollain elokuvalla ja se värittää sitten sinun elämäsi elokuvien muodossa. Ja Jukka on ollut top äijä ja hän on lähettänyt meille vastaukset näihin. Ai niin nyt pitäisi muistaa ne kysymykset. No me tässä just kaiva. Me, me, mietin, me <laughs> no. siin, kun siin no sille, että että hetkinen, niitä nyt. Mulla Mutta, on ensimmäinen kysymys täällä. Mulla on kaikki kysymykset Ota, ota, ota nyt. Oota, anna mulle hetki. Elokuva, jonka oota. haluaisit oota. Sitten, nähdä oota, oota, oota. Joo, joo, oota, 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 ihan Aaaa. hetki, oota, ihan hetki. Miten, oota, myö... Oota. Miten myökeet vitu tunarit ei muista ikinä näitä meidän kysymyksiä? <güls> no, on no, viisi kysymystä. On, paha. on, on se paha. On, se, se yllättävä haus. Vittu mie on ja sitten välillä pitää muistaa, että saattaa tulla joskus kuudes bonuskysymys, mikä on sinun elokuva. Ei, sitä ei kyllä tuu. tosi, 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 mm. tosi, pojat. No niin, Saku voi nyt sen ensimmäisen sieltä sitten. No mehän se vähän niin kuin tuossa siellä lui, mutta Olen me nyt toista kertaa. Eli joka kysytään viittä kysymystä ja ensimmäinen niistä on elokuva, jonka haluaisit nähdä uudelleen ensimmäistä kertaa. Minkä elokuvan haluaisin? Pö. Minkä elokuvan haluaisin? Uudelleen ekaa kertaa, niin Tämä, tämä olisi pakko olla joku tosi nuoruuden elokuva. Esimerkiksi Christopher Reeven ensimmäinen Superman. Mutta se vaatisi kyllä niin kuin nimenomaan sen, että, että tota, olisi niin kuin siinä ajan hengessä mukana ja samalla lapsen tasolla. Hmm. Mi mikä ei kyllä oikeastaan ihan hirveän kaukana ole siitä, mitä me nykyään ole. Mutta, mutta joo, se ehkä. Hyvä vasta, se tykkäsin tuosta alun. alun sänkytyksestä. Mukavaa, että, että siellä on muitakin. Kyllä, tuttu itselle joka päivästä elämästä, elämästä tuo, mutta öö, joo, hyvä öö, vastaus Jukalta ehdottomasti Tui tästä meille, että me on nyt on nähnyt jonkun mainoksen tai joo, tai vittu markkinointimateriaalia, että tästä Christopher Reivestä on nyt tämmöinen kehuttu dokumentti tullu ilmeisesti Aha. tai tulossa. Oliko se super kautta man, eli Super slash Man oli niin kuin tämä dokumentti, dokumentti aika Hänellä on aikamoinen elämä ollut, ja tätä on kehuttu. Kiinnostelee kyllä. Meidän on mikään niin suurin näiden vanhojen alkuperäisten superman elokuvien alkuperäisten siis Donnerin ja näiden tuota, alkuperäisten leffojen ystävä, mutta kiinnostaa tämä, tämä dokumentti. Ja tämä on ykkös, ensimmäisen Christopher Reventerias, mehän me on nähnyt. Mä en tiedä, onko me nähnyt muita. Me en ole nähnyt mitään niistä yllätys siinä mulla ensimmä, ensimmäinen elokuva, tai en ole nähnyt. Näin se tulee aina ihan helvetisti semmos. Tehdään Kata... joskus, joskus jakso, pakko kahtoa. se on syy, miten niin sekin sitten tuommoisia tuomaksia. Niin. Jep, jep. No niin, toinen kysymys. Elokuva, jonka katsoisit mm. ensi ensitreffeillä. Mm. Ensi Ensitreffeillä. Mm. Se pitäisi kyllä olla jotakin semmoista niin kuin vähän, vähän niin action-painotteista, ja en, tarkoita niin kuin elokuvallisesti, vaan sitä, että sillä pitäisi tehdä muutakin kuin töllättää sitä sitä pätkää, mikä siellä pyörii. Niin joko The Room, jossa pääsee viskomaan muovilusikoita porukan kanssa ja huutelemaan törkeyksiä, tai sitten joku hauska singaloon musikaali. Ja näistä ehdottomasti Steve Martinin ehkä paras roolisuoritus ikinä. Pieni kauhukauppa en, Steve Martin on tutkiva, en, en ole ikinä nyt pientä kauhu, kauhukauppaa pakkoa. En, me, en Ja me siis oli se, kun Jukka sanoi tuossa, että, että sinne pitäisi tehdä jotain muutakin kuin töllöttää sitä. Niin oli sitä, että silleen... nus. <laughs> mitä niinkä? Vai mitä mietit? No, se, siihen mulla meni minun, <laughs> me se huomasin. rotten, rotten TikTok-aivot oli silleen, että Netflix me and chill. Huom että, huoma- joo, me huomasin, että sinun ilme on heti se, että mitä? Hä? Hää? niin, mitä mutta puoliksi, Me on pahoillani, että jo, aivot on ihan pilailla ennen mädät. Kyllä, ja Jukka ensimmäinen taisi sanoa siellä uh, The Room, niin oliko uh, Oh Hi Primark, tämä elokuva, oh <laughs> josta joku oh, on tehnyt No, nee. I, I did not. Ah, oh, Tommi Vise on kyllä huikea, huikea näyttää. Hei, hyvät hyvä, hyvä, vastaukset Jukalta siinä. Siinä toiseen kysymykseen ja kolmas kysymys, joka me Jukalta kysyttiin, on elokuva, joka saa sinut itkemään kautta tahi herkistymään. Tähän mulla oli filmi jo mietittynä vuodelta 2009 asti, tämmöinen kuin uh, The Road. Sika. Ja tota, se traumatisoi mut jollakin tavalla aikoinaan sen lopun takia. Ja mä en pystynyt pitkään, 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 pitkään aikaan katsomaan sitä uudestaan, kunnes mä nyt tätä, tätä projektia nyt tässä touhutessa nyt päätin, että minäpä katon sen. Ja tota, ei se ollutkaan se. Se on, se on joku muu, mikä on mut traama, niin oli, no, mutta mä vastaan silti koska on sekin niin kuin aika surkea ja semmoinen, niin kuin, että, puhuu että tota, tosi surullista, mutta mm. siinä kuolee väärä henkilö. Se ei ole se. Mutta vastaan silti se. Oikee. Mietin, se on tullut pitkä että me en katso tätä elokuvaa, se traumatisoi, Sitten sit sä oot silleen, että mm. nyt me sen katsoin. Sitten se tajut, että se ei se vittu olekaan tämä. Ei vittu ole Mutta se, siis The Road, The Mortensenin mm. tähdittämä post-apokalyptinen elokuva. Nyt voin sanoa, on nähnyt ja on hyvä, Hyvää, elokuva. Juusa. On tosi hyvä elokuva. On, mä en, en ole, vuosiin nähnyt. Pitäis nyt kyllä sitä inspiroitunut, niin puoliksi lupaan itellinen teille kaikille, että tämän vuoden puolella katon, katon uusi. en ole vuosi vuosin kattonut. Eikö se poika, se, se poika niin Cody Smith McPhee siinä? En minä tiedä. On synkkä elokuva. Semmosta, semmosta seepian harmata vittu kaikkialla. Ja... So, spoileri elokuvasta The Road. Eikö se ole Cormac McCartin kirjaa sijoittava muuten, Eli menetetty maakirjailija. En minä tiedä. Eikö se ole hänen kirjansa perustuva? En perustua? minä tiedä mistä. Siis, spoilerin, jos en on, mä en muista, niin ja Kerro tässä, ja pii muista piipata sitten, jos et, vai voi poilla sitten, jos se ei muista. Mä en siis muista, voi sanoa, että mun pitää piipata nyt nämä molemmat tästä. Niin, mutta kun me, no, no, no mutta kyllä kaikki nyt, jotka vähänkin sitä elokuvaa tietää, niin tietää, kenestä kahdesta me nyt puhuu. Ja me, me puhuttiin niistä, toinen on ja toinen Cody Smith McQueenin niin... Ei voi sanoa, nyt mun pitää piipata ihan hirveästi tästä. Ei kun nyt sanot vaan sen... No sen vituun sen, sanon... ku... Ei kun ei, anteeksi <laughs> No ei mennyt hyvin. Piippaat molemmat. Siis tuo, tästä, tästä pari minuutin keskustelusta tulee vaan, me ei voi, piip, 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 ja kun se ja piip, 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 piip. Ei kun tuo on viimeisen vaan, ei se muuta tarvitse, tuo on viimeisen vaan piippaat, ei se mua edes muu spoilaa. Eikö se spoilaa, että... Ei, no hei, jos Jukka sanoo sinä hänet tuossa hommassa, että, että väärä henkilö kuolee, niin kyllä me nyt ti kaikki tietää, että... Okei, okay, no jos, jos te niin, suutotte tästä, me... niin... Ei muuta kuin Sakerfon, sa eli saku mm, Sakurinkin Instagramiin ja mm, sinne käytte paskanne pökeltämässä joo, ne voi, voi käydä pökeltämässä, mutta me annoin kyllä kontenttivaroituksen tuossa, että spoilerita elokuvasta Road. Me sanoin sen. Nii. Sama äh, kuin mies sanoi, mutta oli, oli hyvä reagointi aika sama kuin mies sanoi tälleen. Joo, nyt tulee sitten spoilereita. Niin ei Harry Potterin liekit vielä niin ei kyllä hyvin Cedricille kuolle vittu. <laughs> Robert <laughs> sanoi, ei kyllä hyvin. Tälleen Juuso, eikä käy hyvin hänelle. Yksi mun leffot, jotka hetkistä. Eikä käy hyvin hänelle. Yes, no niin hei. Neljäs kysymys. Äh, elokuva, jonka katsoit viimeksi, ja tähän Jukka vastaa. Mm -hmm. Ja minkä leffan katsoin viimeksi, niin se oli. The Road. Hetkinen. Jos nyt tota The Roadia lasketaan, jonka nyt viimeksi katoin oikeasti, niin sitä ennen suoritin sivistyspaikkausta itseltäni katselemalla Martin Scorsese-Serserin Sir Sir Gangs of New Yorkin, joka oli mm -hmm. aivan jeppissuoritus. En ole nähnyt. Kyllä. Martin Scorsese sukun on sama kuin Sersersen. Ei, ei, tuota Martin, Martin, paras elokuva, mutta tuota hyvää laadukasta, laadukasta, tekemistä siinä tuota Daniel, Daniel Day-Lewis ja Leo DiCaprio ja Kameran Mistä vuodelta se on? Meidän sanoo semmoisen kuin 2002. Se ei Tarkastahan en perkele. Enkä tarkasta. No miekaho. Juka on viimeistä Elokuva vuodelta 2002. Nonni. Niin. Kysy mitä vaan Juus. Kysy ihan mitä vaan. Mitä sulle kuuluu? Emme halua puhua siitä. Noniin, <laughs> Vitsi, vitsi, hyvä, kuuluu. Eihän hätää, kaikki, ka, jeep, kaikki on hyvin. Jeep, jeep, Noniin. Noniin. Viisi, viisi ja viimeinen kysymys, Jukalta, on elämän elokuvan osiossa. Elokuva, jota et suosittelisi kenellekään. Mitä elokuvaa en lähtisi suosittelemaan yhtään kenellekään ja miksi se on Fingerpori? Kaikki haukkuu aina näitä luokkakouksia. Minä olen sen tämän ollut sen verran järkevä ihminen, että, että tota olen osannut pysyä niistä kaukana, mutta jostain kumman syystä lankesin tähän ansaan ja en ole sen jälkeen ollut enää entiseni. Auttakaa. Voi oh, Jukka, please, kuulee, please me, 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 me jos me pystyisi, mutta sitä ei ole menetetty tapaus. Anteeksi. Ehkä, ehkä. Me, pakko, en, en ole nähnyt Finger pori elokuva siis, sitä niin paljon on tosissaan haukuttu, niin tuossa sanoi, niin ei, ei, ole tullut kahdot ei Kyllä me, me niin kyllä sarja, sarjakuvia, en ole mikään superfani, mutta elokuva, niin, siis, me mm -mm, muistan, kun tämä elokuva tuli ja <coughs> Kari Väännönen oli Radio Rockissa Joo. haastattelussa. Joo. Ja sitten, Kari sanoi, hekki, että tämä on ihan paskaa. Ei, jättäne niin sille höpys, mutta me tykkäsin sitä lopusta, kun se loppu se haastattelu, niin sitten mm. Kari vaan sanoi, että kun sille annettiin, että saat sanoa loppusano, niin Kari sanoi, että, että no, menkää katsomaan tämä elokuva tai, tai saatte turpaa. Ja sitten se naura silleen sille, käy, semmoista kunnon semmoista se on sitä nauruja. Se, sit se loppu, ja ei muuta kuin vittu levyt soimaan. Ja ettei mä sanoin ihan hauska hetki. mä muista se jotenkin ikuisesti. Se, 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 jotenkin se, se varmaan löytyy tyyliin jostain suplasta vielä se haastattu. Se oli musta jotenkin täydellinen se, miten se rytmitti se. Vaikka katsottu tuo elokuvaa tai tai se olette turpaa. se oli jotenkin ihan vittu. Kari, on muuten hyvä. Ehkä Karin takia pitää sittenkin, pitääkö me, me pyörittää taas mun sanat ja kahto, kahto Kari on hyvä. Hyvä jätkä kyllä kaikin puoli. No niin, mutta hei sanoo tässä vaiheessa. Kiitos Jukka viesteistä. erittäin hienoja elokuvia olet valinnut tähän. Ja sinullakin on erittäin hieno elämä elokuvina. Ja Kiitos. Elämäni elokuvi, elokuvina, elämä, elämä. Elämän. elokuvina. Elokuvina. Elämäni elokuvina. Ja näin. Mitäs sä siellä siellä että Ootko valmis Juuson sähkeisiin sitten? Yritin etsiä, että googlasin Kari Fingerprint Supla ei löytynyt, etsiä tuossa Supla. Supla-sovellusta, kun sellainenkin muutakin löytyy puhelin, älypuhelin, älyluurista. Niin. Onko sinullakin älypuhelin? Onko tämä äläni niin on? Huomasitko, kun kun teimme oman henkilökohtaisen tuota Instagram-storiin, sen pienen visaan tuossa viikonloppuna, niin, En tee. Ei ollut, Mä tein kysely, etkö, et, et muuten tehnytkään, niin et muuten tehnytkään, voi vitsi läine, vitsi, miksi et tehnyt? <coughs> anna tulla vaan. <coughs> Enkään anna. <coughs> <coughs> mutta niin, niin me joudumme tekemään semmoisen, mutta itse asiassa Me ollaan visa. vittu parempaakin tekemistä, kun tehdään noita sun vitu visoja. Se ei ollut visa periaatteessa, se, se oli visa. Se, se oli periaatteessa oli visa, mutta se ei ollut visa muodossa. Me voin tekemään semmoinen niin kyselymuotoon, koska mun puhelin taas, mun Instagram, ei, ei vittu löytynyt storit. Nyt sanoin sen rumaan, sanoin, että se lipsahti sieltä, kun tunteisiin meni. Niin ei löytynyt taas visaa Instagram-storista, oli vaan kysely siellä. Ai joo. Nyt toivotaan, että huomenna, kun tämä jakso tulee pihalle, niin TTTssä niin on taas kun leffotutkalla meni, niin on visaa siellä, että voi Me... TTT sitten tehdä. <hysy> <hysy> Et tehnytkään mutta voi vitsi. <hysy> <hysy> joo, joo, en tehnyt. En tehnyt. No joo. Kerrohan Juuso, että mitä käy, mihin sitten seuraavaksi no, täynnä. No, niin. no, niin. Sen lopettanut. No niin, hei. Jos haluat olla yhtä siisti ihminen kuin Jukka, niin pistäpä meille sinun leffasuositus. Se voi olla uusi elokuva, vanha elokuva, dokumenttielokuva, lyhyt elokuva, suomalainen elokuva, kotimainen elokuva, eurooppalainen elokuva, yhdysvaltalainen elokuva, minkälainen vaan. Hyvä elokuva. Indoneesialainen tai, elokuva. tai se voi olla sinun ihan paska. Ihan mitä vaan. Niin pistä tulemaan meidän nettisivujen kautta www.leffatutkalla.vixat.com leffatutka. Eli googlaa leffatutka. top kolmessa. Me sivulle pistä koodia kohta, täytä lomake. sitä kautta, voit laittaa me suoraan meidän sähköpostiin leffatutkalla eli leffatutkalla ja sinnekin voit kirjoittaa sun suosituksia ja vähän kun saatesanat, ja ja ja, miten haluat. Tai sitten otamme meidän somet haltuun leffatutka, niin löytyy <coughs> IG ja Facebook, ja sielläkin voit DM-luikauttaa suosituksen. Niin sitten kun me tehdään sinun suosituksesta ja jakso tai ollaan tekemässä, niin me kysytään, haluatko tulla siihen jaksoon mukaan ääniviesteillä, tekstimuodossa vai et ollenkaan. Ja tässä oli nyt esimerkki tapaus Jukka, niin tuolla tavalla saat mm -hmm. kertoa, miksi suosittelit, mitä mieltä oot ja sitten osallistuu elämäni elokuvina osioon. Ja meillä on ne hanat auki, sinne saa laittaa myös, jos haluaa terveisiä tai jos haluaa jotain, niin kyllä me näin käytetään, jos laitat tulemaan, niin kaikki käy. Niin pistäkää suosituksia meille, kiitämme, arvostamme äärimmäisen paljon niitä, yes näin ja noin. Siihen loppuu sähkö ja just Ne näin. Näin. Niin, kun hanat saa auki, niin sitten voi hyvällä omaltuudella avata oluthana sen jälkeen ja nauttii huurteeseen. Nyt menisikö vielä kallia. on laittanut meille viestiä. Hei, meillä on jakso muuten aikalla paketissa. Meidän pitää vielä kertoa, tietääkseni tuohon 9 kauden seitsemänteen jakson, hmm. niin jotkut vihjaavat sanat. Joo. Ja ootko se juussa se sana tosissaan vähän tuossa... Me, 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 me mä, niin vähän, että... me keksin Aha. uuden. Me tässä. Okei, okay. no se tiedät jo mun sanan kuuteteista Joo. Se tiedät mun sanan kuuteteista vielä tiedät. Kohta tiedätte. Mun sana on seuraava jakso on varten hymy. Yritin silleen. Joo. Tässä sille, tässä sille liian väkivaltaisesti sille työnnänä vittu sinne. sattuu huuliin vittu. Ylään huuli varmaan rohtui jotenkin. No niin, vittu, no jos ette hymy tuosta vielä arvannut hymyistä ja tosta, niin tässä on minun.

Murray. Murray, murre, ah, Murray, joo, oh, ei ollutkaan Meri. Niin kuin uh, eikä ollut, mikä eikä on ensi Mary. viikon elokuva, ja vielä kolmasena jatko-osa, otappa siitä ja tunge se vaikka korvas. No niin, ensi viikolla sitten jotain, siihen kuuluu hymy, Murray, ja jatko-osa, mietitpä sitä, pureksippa sitä ja pähkäille pääsi ihan puhki. Ensi viikolla palataan oh, sitten ei, ei. uuden jakson parissa, ja ehkä vähän kevyempää, ehkä ei, katsotaan mitä tulevaan tuo. Ja näin. Kiitos Jukka suosituksesta. Ki ja Heipsuli, veipsuli kaikki. Kiitos, kiitos Jukka, kiitos kuuntelijat, kiitos Juuso, palataan siihen. No jäähän sä kuukas nyt juttelee, että mitä sä kuulet cool. Hei, heippa. He, yeah. Ei